eduskuntapuolueiden edustajat, hyvät osanottajat täällä paikalla Oodissa ja striimin takana. Lämpimästi tervetuloa tähän Oodi yhdenvertaisuudelle vaalipaneeliimme. Yhdenvertaisuus ja jokaisen ihmisen osallisuus yhteiskunnassa ovat demokratian ja perusoikeuksien toteutumisen ytimessä. Siksi me yhdenvertaisuusvaltuutetun toimistossa pidämme erittäin tärkeänä, että yhdenvertaisuuden ja syrjinnän kysymyksiä nostetaan esille eduskuntavaalien kampanjavaiheessa, kuten tässä paneelissa tänään. Kutsuimme paikalle kaikki eduskuntapuolueet ja paikalla ovat kaikki, jotka vastasivat myönteisesti kutsuumme. Ihan aluksi haluan puhua siitä, mitä yhdenvertaisuudella ja syrjimättömyydellä tarkoitetaan. Ihmisten lähtökohdat ja mahdollisuudet yhteiskunnassamme ovat erilaisia. Kaikkien samanlainen kohtelu ei aina riitä takaamaan yhdenvertaisuuden toteutumista. Pohjimmiltaan yhdenvertaisuus tarkoittaakin sitä, että jokaiselle ihmiselle annetaan tosiasialliset mahdollisuudet osallisuuteen yhteiskunnassa kaikilla elämänalueilla. Ketään ei saa syrjiä alkuperän, kielen, kansalaisuuden, vammaisuuden, seksuaalisen suuntautumisen tai minkään muun yhdenvertaisuuslaissa luetellun syyn vuoksi. Syrjintää voi yhtä lailla olla uhkaava, halventava, rasistinen viesti tai se, että vammainen henkilö on kotinsa vankina viikkokausia, koska katujen talvikunnossapidosta ei huolehdita. Oi, enpä ajatellut, että tämän viestin voisi ymmärtää rasistisena. Ei myöskään ole selitys. Tahatonkin teko tai viesti voi olla syrjintää. Oikeuksien toteutumisen näkökulmasta laajemmin on välttämätöntä, että yhteiskunnassa tunnistetaan esimerkiksi esteettömyyden, antirasismin ja moninaisuutta tukevan rekrytoinnin merkitys yhdenvertaisuuden edistämiseksi. Maailmanlaajuiset kriisit ovat pitkälti määrittäneet viime vuosien eduskuntatyöskentelyä ja myös tuleva eduskunta aloittaa vaalien jälkeen työnsä haastavassa maailmantilanteessa. Haastavissa yhteiskunnallisissa tilanteissa perus- ja ihmisoikeuksien tärkeys korostuu. Perus- ja ihmisoikeuksien edistäminen niin maailmalla kuin meillä Suomessa vaatii päättäjiltä sitoutumista ja pitkäjänteisiä toimia läpi hallituskausien. Yhdenvertaisen ja rasismista vapaan yhteiskunnan rakentamiseksi tarvitaankin suunnitelmallisia politiikkatoimia, jotka katsovat pitkälle tulevaisuuteen. Näistä toimista on voitava keskustella monipuolisesti ja rakentavasti, ilman että ryhmiä tai yksilöitä leimataan ja syyllistetään heidän syntyperänsä tai muiden ominaisuuksiensa takia. Yhteiskunnan rakenteiden muuttaminen on pitkäkestoista ja vaativaa, eikä poliitikkojenkaan tarvitse antaa vaikeisiin kysymyksiin yksinkertaistettuja vastauksia. Eduskuntavaaleissa käydäänkin keskustelua niin arvoista, laajoista yhteiskunnallisista tavoitteista kuin konkreettisesti lainsäädännöstä ja resursseista. Näistä kaikista toivomme kuulevamme teiltä, hyvät panelistit tänään, toivottavasti myös aika konkreettisella tasolla. Ja vähän muistutukseksi. Eduskunta antoi vastauksensa yhdenvertaisuusvaltuutetun kertomuksesta 18. päivä marraskuuta 2022 ja edellytti, että valtioneuvosto erityisesti yhdenvertaisuuslain soveltamisen osalta ensinnäkin toteuttaa tarvittavat toimenpiteet, joilla yhdenvertaisuussuunnittelua ja yhdenvertaisuusvaikutusten arviointia parannetaan ja vahvistetaan julkisessa hallinnossa ja lainvalmistelussa. Toiseksi toteuttaa tarvittavat toimenpiteet syrjintää ja rasismia koskevan tiedon järjestelmällisen keruun mahdollistamiseksi ja turvaa työn vaatimat resurssit. Kolmanneksi, varmistaa, että viranomais- ja välttämättömyyspalveluita digitalisoitaessa turvataan palveluiden helppokäyttöisyys, saavutettavuus ja monikanavaisuus. Muun muassa näistä teemoista toivomme tänään hyvää, rakentavaa ja mielenkiintoista keskustelua, ja myös selkeitä tavoitteita, miten seuraavalla eduskuntakaudella rakennetaan yhdenvertaisempaa Suomea. Lämpimästi tervetuloa seuraamaan tätä paneelia. Välkomna, Bures Buahtin.
Ja paneelikeskustelun juontaa näyttelijä, kirjailija ja yhteiskunnallinen vaikuttaja Jani Toivola. Ole hyvä. Otaks mä tän mikin? Nyt ainakin kuuluu. Nyt mä rupesin jännittää, että enkö minä mokane, mä en ole painannutkaan sitä oikeaa nappia, vai onko vika käsissä, jotka eivät ole meidän käsissä. Kiitos vielä Kristiina Stenmanille myös näistä avaussanoista ja tilanteen jotenkin maalaamisesta ja hyvän keskusteluasetelman aloittamisesta. Mä aistin jo heti meidän panelisteista, täällä kynä rupesi sauhuumaan, ihmiset nyökytteli ja että hieroit heti jo varmasti monia sellaisia nystyröitä, että päästään käymään hyvää keskustelua. Oikein sydämellisesti munkin puolesta tervetuloa tänne Oodi yhdenvertaisuudelle vaalikeskusteluun sekä täällä paikan päällä että myöskin siellä striimin välityksellä. Mun nimi on Jani Toivola ja on aidosti suuri ilo ja kunnia olla vetämässä keskustelua juuri näistä tematiikoista. Puhutaan tänään siis yhdenvertaisuuden edistämisestä, työelämäsyrjinnän ehkäisemisestä, alkuperäiskansaoikeuksista ja esteettömyydestä. Ja ennen kuin mennään ensimmäiseen kysymykseen, niin en ehkä teemaan liittyen malta olla kommentoimatta lyhyesti henkilökohtaisesti, kun puhutaan yhteiskunnan rakenteista ja muutoksesta. Mulla on itselläkin ollut aikanaan kunnia ja mahdollisuus toimia päättäjänä. Ja mä olin Suomen ensimmäinen tummaihoinen kansanedustaja, mikä oli tosi merkittävä titteli ja tietynlainen käännekohta meidän yhteiskunnassa. Mutta mulla on ollut tarve aina sanoa, että kun on ensimmäinen, niin se usein myös tarkoittaa sitä, että on ainoa. Jos mä vietin 8 vuotta päättäjänä, niin mä olin varmaan 95% jokaisessa huoneessa edelleen ainoa. Ja sen kokemuksen myötä mulle on itselle tullut tarve välittää viestiä siitä lasikaton murtumisen hetkestä, että kuinka me opittaisiin ehkä katsomaan sitä vähän uudella tavalla. Me ehkä aika helposti ajatellaan, että se kohta, kun joku lasikatto murtuu, niin se on ikään kuin se juhlan paikka ja työ on tehty ja sitten kaikki voi lähteä kotiin. Kun itse jotenkin ajattelen omallakin kokemuksella, että se on oikeastaan vasta se ensimmäinen railo, josta ensimmäiset valon säteet ikään kuin pääsee sisään, mistä työ vasta oikeastaan alkaa, mistä yhteiskuntana yhteisönä meidän pitäisi yhä tiiviimmin ruveta käymään sitä keskustelua ja valjastaa itsemme osaksi sitä muutosta. Niin haluan tuoda myös tämän ajatuksen tähän tematiikkaan liittyen osaksi tätä päivän keskustelua. Noudatetaan meidän päivän tilaisuudessa turvallisemman tilan periaatteita. Mä käyn ne tässä lyhyesti läpi. Jokainen on tervetullut tilaisuuteen omana itsenään, kunnioittaen toisen itsemäärittelyä, äläkä tee oletuksia muista. Ole avoin muiden ihmisten ajatuksille ja esitä eriävät mielipiteet kunnioittavasti. Näin voimme luoda yhdessä hyväksyvää ja avointa ilmapiiriä. Syrjivää tai loukkaavaa puhetta tai käytöstä ei sallita. Jokaisen tilaisuuteen osallistuvan odotetaan pyrkivän omalla toiminnallaan rakentamaan yhdenvertaista, kunnioittavaa ja avointa ilmapiiriä. Ja meillä on täällä tilaisuudessa myöskin häirintäyhdyshenkilöitä, eli jos on joku semmoinen tilanne, mikä tuntuu epämukavalta tai jollain tavalla koette häirintää, niin voitte heitä lähestyä. Heillä on tuommoiset huomioliivit päällä, voitte myös vähän vilkuttaa, niin jokainen tunnistaa teidät sieltä. Sitten mennään meidän päivän keskustelijoihin, panelisteihin, esittele heidät ja mennään saman tien suoraan lennossa ensimmäiseen kysymykseen. Voidaan esitellä heidät vaikka kaikki aplodien saattelemana. Tervetuloa Eva Biaudet RKP:stä, Anita Helman SDP, Veronika Honkasalo Vasemmistoliitto, Pihla Keto Huovinen kokoomuksesta, tervetuloa, Päivi Mononen Mikkilä Keskusta, ja Amanda Pasanen, Vihreät, tervetuloa. Ja ennakkotiedoista poiketen valitettavasti Liike Nytin edustaja joutui tänään henkilökohtaisista syistä perumaan osallistumisensa, mutta hänen kuva oli vielä tuolla. Tehdään seuraavaksi ensimmäinen kysymys, meillä liittyy oikeastaan mediaotsikkoihin. Tuonne panelistien taakse seinälle. Näette siellä nyt viime vuosina mediassa olleita otsikkoja syrjintään ja yhdenvertaisuuteen liittyvistä teemoista. Ja mä luen varmuudeksi vielä otsikot ääneen jo. Eli siellä on tämmöisiä otsikoita, kun saamelaiskäräjälaki kaatui perustuslaki valiokuntaan. Sitten on tutkimus, maahanmuuttajataustaisilla nuorilla kolminkertainen riski joutua kiusatuksi koulussa. Lähes kaikki Suomen Pride-tapahtumien järjestäjät ovat kohdanneet häirintää ja ilkivaltaa.
Romanilapset kertovat tutkimuksessa, että aikuiset pitävät heitä varkaina ja opettajat laiskoina, kaipaavat muutosta asenteisiin. Hovioikeus tuomitsi valtion lisäkorvauksiin vaikeasti vammaisen poliisin syrjinnästä. Burkini- ja shortsikielto poistuu Vantaan uimahalleista. Eli nämä on mediasta viime vuosina poimittuja otsikoita, ja ensimmäinen kysymys panelisteille kuuluu, mitä ajatuksia nämä otsikot herättävät teissä siitä yhteiskunnasta, jossa elämme? Ja otetaan kaikilta semmoiset tiiviit vastaukset. Eeva voi vaikka aloittaa sieltä. Nyt pitäisi toimia. Kiitos. Ja niin ihan lyhyesti, että jollei tietäisi, että on totta, niin ei haluaisi uskoa. Että eihän sitä ajattele, että vuonna 2023 niin olisimme näin osaamattomia, tietämättömiä ja välinpitämättömiä muista ihmisistä. Et ehkä niin. Ajattelen, että en uskonut, että tänä päivänä meidän pitäisi vielä taistella näin vahvasti tällaisen normalisoituneen, ennakkoluuloisen, vihamielisen, syrjivän puheen kanssa ihan julkisessa tilassa. Ihan lyhyesti. Tai haluatko vielä pidempään? Se on oikein hyvä. Kiitos. Joo, kiitos. Tietysti komppaan tässä Eevaa kaikissa asioissa ja sanon ihan suoraan, että tämä herättää niin kuin tosi vahvaa surua ja turhautumista. Ja ylipäätään tämä teema nyt kun pohtii ja eilen ja tänään vielä paneeliin valmistautuessa pohdin, niin on jotenkin todella erikoista, että meillä edelleen niin kuin yhteiskunnan asenteet ja lainsäädäntö tulee niin hitaasti perässä, kun maailma kuitenkin muuttuu. Meillä on tutkittua tietoa ja paljon informaatiota, erilaisia ihmisiä tuomassa asioita esille, ja silti niin kuin meillä tapahtuu tällaista. Se on surullista. Kiitos. Ja tähän väliin vaan sanon, että sieltä voi myös poimia yksittäisiä otsikkoja, jos tuntuu siltä, että haluaa juuri tiettyyn tematiikkaan pureutua, niin ei ole pakko, mutta näin voi tehdä. Ole hyvä, Veronika. Kiitos paljon. Ehkä itselleni yksi henkilökohtaisemmista isoimmista pettymyksistä nyt ihan lähiaikoina tämä saamelaiskäräjälain kaatuminen. Sen eteen tehtiin ihan valtava työ ja politiikassa usein se, mä jotenkin ajattelisin, että se isoin työ, mitä me tehdään, niin se ei näy välttämättä ulospäin, eli se niin kuin kulisseissa tehty työ, ja tässäkin tehtiin ihan valtavasti töitä, ja sitten sen loppunäytelmä oli erittäin ruma, enkä toivoisi, että niin kuin ihmisoikeudet on sillä tavalla niin kuin peliareenana, että se oli tosi ikävää. Sitten ehkä toiseksi sanon sen, että kun on nuorisotutkija taustaltani, niin kun on istunut tuolla sivistysvaliokunnassa ja siellä tietenkin aika paljon käsitellään niin kuin lasten ja nuorten huonovointisuutta ja kiusaamista ja tällaisia teemoja, mutta yllättävän vähän niin kuin rasismia ja syrjintää. Ja esimerkiksi kun meillä on ollut nämä isot nuorisorikollisuuskeskustelut, niin siinkään yhteydessä ei käsitellä rasismia ja tätä niin kuin yhteiskunnan systemaattista tapaa sulkea ulos tiettyjä lapsia ja nuoria. Niin nuorisotutkijana tiedän, että tutkimustieto on silloin todella tärkeää, että pystyy myös ikään kuin itse vahvana ihmisoikeuksien puolustajana vetoamaan siihen tutkimustietoon. Ja minusta aika monissa näissä otsikoissa tulee se tutkimustiedon tärkeys esille. Kiitos. Kiitos. Eli todellakin samanlainen tunne tulee näistä otsikoista kuin Eevallekin, eli surullinen, että Suomea pidetään vakaana ja turvallisena maana ja meidät on valittu maailman onnellisimmaksi maaksi, niin siitä huolimatta tässä yhteiskunnassa niin asenteet on tällaisia. Niin kyllä se vetää surulliseksi, mutta mä oon myöskin käyttänyt tämän kansanedustajakauden sillä tavalla, että mä oon käynyt kouluissa puhumassa koulukiusaamisessa. Ja siellä on noussut vahvasti myöskin tämä etninen tausta esille näissä myöskin kuvattujen, kun tässä on ollut semmoinen valokuvanäyttely mukana, niin esille. Ja meidän nuorista kuitenkin 25% kokee koulukiusaamista, ja se on iso luku. Ja se on monesti myöskin mielenterveys- ja päihdeongelmien taustalla. Eli tämä otsikko tuossa niin kuin herättää itsessäni tunteita myöskin entisenä koulukiusattuna itse.
Joo, tässä tulee helposti toistoa, koska kaikki on tietenkin murheellisia näistä otsikoista, jokainen meistä. Mutta mä niin kuin itse ajattelisin myös sitä, että tässä on myös monta asiaa, jotka eivät näy. Että kaiken kaikkiaan kokonaisuudessaan sanoisin, että Suomi, joka on vuosikaudet mainostanut itseään tasa-arvon mallimaana ja yhdenvertaisuuden mallimaana, niin on ottanut takapakkia ihan reippaasti näissä asioissa. Että ilmapiiri on muuttunut tunkkaiseksi ja yksi sellainen asia, mikä esimerkiksi näistä otsakkeista puuttuu, vaikka siitä on ollut paljon otsikoita, niin on työelämän syrjintä. Eli se on saanut ihan uusia graaveja muotoja ja ikäsyrjintä on yksi sellainen. Joo, Suomihan ei ole tasa-arvon mallimaa, me ollaan yksi Euroopan rasistisimmista maista, vai jopa rasistisin maa, että sehän on niin kuin todella surullista. Ja musta nämä otsikot kertoo siitä, että meillä on ihan älyttömän paljon työtä vielä tehtävänä syrjinnän kitkemiseksi. Ja nämä otsikot musta myös kuvastaa sitä, että se syrjintä on syvällä sisällä meidän yhteiskunnallisissa rakenteissa ja myös meidän ihmisten mielissä. Että monet sellaiset asiat liittyen syrjintään voi olla sellaisia, mitä me enemmistöihin kuuluvat ihmiset, jotka ei kuulu niihin syrjittyihin vähemmistöihin, niin ei ehkä osaa arjessa ajatella, ja sen takia me tarvitaan aktiivista toimintaa sen syrjinnän kitkemiseksi ja aktiivista kuuntelua myös, että ne ihmiset, jotka kokee sitä syrjintää arjessaan, niin saa äänensä kuuluviin. Et ehkä musta tuntuu, että usein ajatellaan, että se yhdenvertaisuuden edistäminen on joku semmoinen status quo, ja että ollaan tekemättä ikäviä asioita, mutta se on myös aktiivista toimintaa, miten nostetaan niitä syrjiviä rakenteita ja asenteita esille, ja ne niin kuin heijastuu monissa näissä otsikoissa, vaikka rakenteellinen rasismi ja myös miten me vaikka puhutaan esimerkiksi maahanmuuttajataustaisista ihmisistä meidän mediassa. Se on musta aivan jäätävää. Meillä on ollut täällä vaikka Helsingissäkin mielenkiintoista keskustelua vaikka koulujen segregaatiosta, niin nämä kaikki kuvastaa vähän semmoisia ennakkoasenteita, mitä meillä edelleen on. Kiitos. Ja sitten vielä ihan todella lyhyt täydennys Eva Biaudet, ja sitten mennään seuraavaan kysymykseen. No mä ajattelin sanoa sen ehkä yleisölle, me jotka istutaan täällä, niin me ehkä tunnistaan se paremmin, mutta se mikä mun mielestä on muuttunut on, että meillähän oikeasti nyt on poliittisia suuntauksia, jotka eivät ole tasa-arvon kannalla. Et meillä on niinku uusi tilanne, et meillä ennen on ollut niin, että me yritetään tulla paremmaksi, yritetään kaikki tunnistaa nämä syrjinnän tilanteet ja tällainen piilorakenteissa oleva rasismi tai tällainen, mutta jotenkin meillä oli aika laaja kuitenkin yhteisymmärrys siitä, että me pyritään, mutta tällä hetkellä meillä ei ole yhteisymmärrystä siitä, että kaikki ihmiset on yhdenvertaisia. Meillä ei ole politiikassa. Meillä on isoja niin kuin poliittisia liikkeitä ja ihmisiä, jotka ihan avoimesti politiikassa ja eduskunnassa varsinkin, ja se on tehnyt meidän työn aika paljon vaikeammaksi, että joutuu ihan oikeasti keskustelemaan peruskysymyksistä. Ei se, että miten me edetään, vaan se, että miksi. Ja se on aika uusi tilanne. Kiitos. Mennään seuraavaan kysymykseen. Yhdenvertaisuus ja ihmisen oikeudet eivät edisty itsestään, vaan vaativat vahvaa sitoutumista ja konkreettisia tekoja tulevalta hallitukselta ja eduskunnalta. Katsotaan kuitenkin tähän alkuun vielä hetki taaksepäin ja iloitaan edistysaskelista, joita on saavutettu kuluneen 4 vuoden aikana. Mistä yhdenvertaisuuteen liittyvästä edistysaskeleesta iloitset viime hallituskauden taipaleelta? Kuka vaan voi aloittaa. Haluatko Veronika sieltä keskeltä? Nuorisotutkijana mun viimeisin tutkimushanke ennen eduskuntatehtävää liittyy yksin alaikäisenä tulleiden turvapaikanhakijoiden tilanteeseen. Ja seurasin näitä nuoria monen vuoden ajan niin kuin osallistuvan havainnoinnin keinoin ja on aika niin kuin syvällä näissä maahanmuuttopoliittisissa kysymyksissä muutenkin ollut pitkään. Joo, tässä on niin kuin tavallaan kolikon kaksi puolta. On ihan äärimmäisen vaikea ollut edistää turvapaikanhakijaiden oikeuksia myös tämän progressiivisen hallituksen aikana. Ja se on mun mielestä äärimmäisen niin kuin surullista, että me ei tulla saamaan tämän progressiivisempaa hallituskokoonpanoa, ja silti tämä on näin äärimmäisen vaikea. Meillä jopa hallituspuolueissa
on niin kuin hallituspuolueita, jotka näitä niin kuin edistysaskeleita jarruttaa. Niin sen takia mä haluan nyt tässä mainita, että mun mielestä turvapaikanhakijoiden oikeusturvan parantaminen oli kuitenkin merkittävä asia. On iloinen, että se saatiin aikaiseksi. Olisin toivonut vielä enemmän hienoa työtä turvapaikanhakijoiden oikeuden toteutumiseksi, mutta haluan nyt mainita sen. Hyvä, kiitos. Ja muistutan, pyrkikää pitää aika tiiviinä vastauksia, niin mulla on paljon kysymyksiä, ehditään käydä paljon keskustelua. Jes, sitten, ole hyvä. Kiitoksia. Ehkä lakivaliokunnan jäsenenä nostaisin esille avioliittolain muutokset, mitkä liittyvät pakkoavioliittoihin. Eli pakkoavioliiton kumoaminen on mahdollista. Olisin itse toivonut, että myöskin siihen olisi tullut mahdollisuus mitätöintiin ihan siitä syystä, että se olisi turvannut uhrin aseman paremmin erilaisissa tilanteissa kuin silloin mitätöintitilanteessa, niin avioliiton kaikki oikeusvaikutukset olisi kumoutuneet, joka olisi silloin tilanteessa, jossa esimerkiksi uhri omistaa omaisuutta enemmän, niin turvannut hänen asemansa paremmin. Ja toinen, mikä lakivaliokunnassa oli myöskin tämä translaki, jonka osalta niin se oli iso edistysaskel ihmisoikeuksien näkökulmasta. Toki siihenkin vielä parannettavaa jäi alaikäisten aseman osalta. Kiitos. Ja sitten oli seuraavaksi Päivi Mononen Mikkilä, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Mä nostaisin esille tuon perhevapaa-uudistuksen, että se ei ole täydellinen missään tapauksessa. Siinä on vielä paljon tehtävää, mutta se on kuitenkin ehdottomasti niin kuin askel oikeaan suuntaan, että se ohjaa asenteita siihen suuntaan, että lapsilla on myös se toinen vanhempi, eikä vaan se, jolla yleensä on se tässä ajattelussa se hoivavastuu. Että askel oikeaan suuntaan. Kiitos. Sitten oli Amanda, ole hyvä. Joo, kiitos. Mun mielestä kaikista huolimatta tällä hallituskaudella on saatu useita tärkeitä pitkään odotettuja uudistuksia aikaan, nimenomaan tämä translaki ja seksuaalirikoslainsäädännön uudistus, tosi tärkeä. Sitten ehkä nostaisin samaa toki mieltä myös Veronikan kanssa siitä, että turvapaikanhakijoiden oikeuksia olisin minunkin puolueeni Vihreät mielellään edistänyt paljon enemmän kuin mihin tämä hallitus pystyi. Mutta nostan kuitenkin esille vihreän sisäministerin hallinnon alalta sen, että ihmiskauppaan puuttumista on myös edistetty todella merkittävästi ja ihan uudella otteella tällä hallituskaudella sieltä sisäministeriöstä käsin. Kiitos. Joo, tässä tuli erinomaisia kohtia jo. Itse ehkä nostaisin tässä kohtaa tuon viimeisimpänä ihan hiljattain saanut uudistuksen, eli vammaispalvelulain. Tosi tärkeää, että siellä saatiin asioita eteenpäin. Sitten nostan kyllä toisen, ja tämä ehkä liittyy vähän sinne, kun meillä oli täällä yhtenä aiheena myös se asunnottomuus ja muu, niin tämä maksuhäiriömerkintöjen lyhentyminen, se on tosi merkittävä asia siinä, kun ajatellaan niitä ihmisiä, jotka on heikommassa asemassa ja vaarassa syrjäytyä, niin se on mun mielestä tosi iso ja tärkeä muutos. Kiitoksia. Se on sanottu tosi monia hyviä asioita. Ehkä se on juuri se ehkä tunne, kun taistelee näitä, kaikkia näitä asioita, että ei koskaan ihan pääse perille, mutta silti on hyvä tunnistaa, että on tapahtunut paljon. Ehkä mä ajattelen kuitenkin, että se hallitusohjelma oli itsensä tosi hyvä. Siinä oli todella paljon niin kuin sellaista todella halua ja voimaa, ja ilman sellaista hallitusohjelmaa niin ei työ jatku, että se osoitti kyllä sen. Ja sitten ajattelin kyllä, että rakenteiden vahvistamista, kyllä mä ajattelin, että yhdenvertaisuusvaltuutetun asema tuli, naisiin kohdistuvan väkivallan vastainen raportoija, tuli ihmiskauppakoordinaattori ja muuta, että nämä on äärimmäisen tärkeitä, jolla niin kuin pidetään yllä työtä ja edistää yhdenvertaisuutta. Et siinä mielessä mä ajattelen, että nämä on tosi, tosi tärkeitä ja pitää pohtia niitä rakenteiden suojelemista myös tulevaisuudessa. Mutta yhdyn kaikkiin näihin tietenkin, mitä tässä on sanottu. Ja ehkä se suurin pettymys, vaikka ehkä nyt ei siinä vielä pitänyt mennä, niin on ehkä kuitenkin se, että saamelaislaki, käräjälaki tietenkin oli aivan äärimmäisen suuri pettymys, koska se oli niin tärkeä. Hyvä, kiitos. Ennen kuin mennään seuraavaan kysymykseen, mä vielä muistutan tai sanon, kun mä unohdin alussa todeta, niin meillä on myös paikalla viittomakielen tulkkaus, niin pidetään se mielessä kanssa, kun vastaillaan kysymyksiin, ettei puhuta päällekkäin. Puhutaan seuraavaksi työelämän syrjinnästä, jonka joku täällä jo nostikin esille. Mä eka pohjustukseksi luen tässä muutamia ikään kuin näkökulmia, esimerkkejä. Tutkimukset osoittavat, että useat näkyviin vähemmistöihin kuuluvat ihmiset joutuvat kokemaan syrjintää niin työnhaussa kuin työelämässä.
Monien romaninuorten on vaikea saada TET-harjoittelupaikkoja syrjivien ennakkoluulojen vuoksi. Yhdenvertaisuusvaltuutetun selvityksestä kävi ilmi, että suurin osa vastanneista afrikkalaistaustaisista ihmisistä oli kokenut syrjintää työelämässä, etenkin rekrytoinnissa ja kohtelussa työpaikalla. Ahmadin When the Name Matters-tutkimus osoittaa, että ihminen, jolla on ulkomaalaiselta vaikuttava nimi, kutsutaan työhaastatteluun huomattavasti harvemmin kuin ihminen, jolla on suomalaiselta vaikuttava nimi. Perusoikeusbarometrin mukaan lähes 40% vammaisista vastaajista oli kokenut syrjintää työssä tai työnhaussa vähintään 3 edellisten 12 kuukauden aikana. Näidenkin vaalien alla on käyty keskustelua siitä, että Suomeen halutaan työvoimaa ulkomailta. Keskusteluissa usein korostuu koulutetun työvoiman tarve. Tilastojen mukaan kuitenkin Suomessa ulkomaalaistaustaisista suurempi osa on korkeasti koulutettuja kuin koko väestöstä. Tästä huolimatta ulkomaalaistaustaiset ihmiset kokevat työuralla etenemiseen liittyvää syrjintää lähes 2 useammin kuin koko väestö. Miten työelämän yhdenvertaisuutta edistetään? Kerro konkreettinen toimenpide, miten puolueesi edistää tätä ensi hallituskaudella. Haluatko Amanda vaikka aloittaa sieltä? Joo, kiitos. Tämähän on todella vaikea kysymys sinänsä. Useinhan tähän tarjotaan, ja mikä on myös meidänkin puolueen ohjelmassa, on tämä anonyymi rekrytointi, ja että sitä pitäisi laajentaa ja edistää enemmän. Ja toki se on yhdenlainen ratkaisu, mutta sehän ei tavallaan poista kuitenkaan sitä juurisyytä, eli sitä, että syrjintää tapahtuu ja sen takia pitäisi anonymisoida hakemukset, jotta ihmiset ei niin kuin syrjisi, että se vaatisi niin kuin, mä ajattelin, että se vaatii myös suurempaa ehkä niin kuin sosiaalista, yhteiskunnallista muutosta siinä tietoisuudessa, että meissä kaikissa on niitä syrjiviä asenteita meidän omien päiden sisällä. Ja sen takia mä ehkä niin kuin tämän anonyymin rekrytoinnin lisäksi niin näkisin, että olisi tärkeää, että kaikessa, no esimerkiksi koulutuksessa ja niin kuin kouluissa ja opetussuunnitelmissa otettaisiin vielä paremmin huomioon se, että millä tavalla me voidaan siellä niin kuin auttaa ihmisiä tunnistamaan näitä syrjiviä rakenteita, joita meidän kaikkien mielistä kuitenkin löytyy. Kiitos. Kiitoksia. Toi Amanda mainitsi tämän anonyymin rekrytoinnin ja se oli kyllä minunkin listalla, mutta ihan oikein se ei ole mikään hopealuoti, koska tässä on kysymyksessä kuitenkin sellaiset rakenteelliset asiat ja tämmöiset syvällä olevat ajatusluutumat, jotka ohjaa meidän toimintaa. Ja sitten tavallaan, jos ajattelee lainsäätäjän näkökulmasta, niin on hirveän vaikea löytää sellaisia konkreettisia välineitä. Tarvitaan roolimalleja, vahvoja esikuvia, lasikaton murtajia. Ja haluaisin sitten vielä nostaa noiden sun esittämien esimerkkien lisäksi, työelämän syrjinnässä, ja se kävi muun muassa esille hyvin tässä tasa-arvoselonteossa, joka tuli vähän aikaa sitten, että hyvin yleistä on edelleen, ja se on sukupuolispesifiä pitkälle, niin raskaus ja vanhempain tai perhevapaasyrjintä ja sitten ikäsyrjintä, joka edelleen kohdistuu suurimmaksi osaksi naisiin. Kiitos. Sitten seuraava. Mä vielä toistan kysymyksen, eli kaivataan myös erityisesti niitä konkreettisia toimenpiteitä ja tähtäimenä tuleva hallituskausi. Kiitoksia. Mä itse ehkä näkisin tämän anonyymin rekrytoinnin lisäksi myöskin se, että tuo työllisyyspalveluissa sitä osaamista myöskin kehitettäisiin, että pystyttäisiin tunnistamaan niitä työtilaisuuksia esimerkiksi vammaisille ihmisille paremmin ja myöskin sitten mahdollistettaisiin osa-aikatyön tekeminen niin, että se työnteko on myöskin kannattava. Nämä oli tosi hyviä puheenvuoroja, mitä tässä edellä oli tuotu esille. Ja tämä anonyymi rekrytointi on hyvä keino, mutta se edellyttää myös tosi syvää osaamista. Eli se pitää osata toteuttaa oikealla tavalla ja se vaatii myös niin kuin koulutusta ja osaamisen päivittämistä. Mä ajattelisin, että yhdenvertaisuussuunnitelmia ei ehkä niin kuin hyödynnetä niin paljon kuin niitä pitäisi, että ne pitäisi myös siellä työpaikalla jalkauttaa käytäntöön, eli miten se työyhteisö sitoutuu sen yhdenvertaisuuden edistämiseen ihan niin kuin konkreettisesti. Sitten
on kuullut tämmöistä Saksan mallista, jossa on niin kuin yli 20 henkeä työllistäville yrityksille ikään kuin tämmöiset kiintiöt tuetaan sitä, että voisi palkata osatyökykyisen tai vammaisen ja saa siihen niin kuin tukea, että on tämmöisiä niin kuin porkkanoita, niin varmasti jos on havaittu tämmöisiä hyvin toimivia mallia muualla, niin niitä voisi ottaa täälläkin käyttöön. Kiitos. Tällainen mikrofonibingo. Joo, tässä tuli hyviä huomioita ja itsekin kirjasin itselleni sen ylös, että se anonyymi rekrytointihan ei ole niin kuin mikään, se on hyvä juttu, mutta se ei ratkaise sitä asiaa, jos ajatellaan, että työpaikalle palkataan henkilö, jota ei olisi palkattu, jos olisi ollut tiedossa kuka tai minkälaisesta taustasta hän tulee, niin mikä takaa sen, että häntä ei siellä työpaikalla kohdella eriarvoistavasti. Mä oon itse toiminut pitkään pääluottamusmiehenä muutamia vuosia sitten ja minua syrjittiin AY-aktiivisuuden perusteella ja siitä aluehallintovirasto sitten aikanaan antoi noottia, mutta siellä kentässä toimineena niin yhdenvertaisuussuunnitelma on hyvä juttu, mutta yleensä se on sellainen copy-paste. Sillä ei niinku tehdä mitään. Se on paperi, joka tehdään, kun on pakko tehdä. Sitten se esitetään, jos se on pakko esittää. Meillä ei ole niin kuin oikeastaan minkään tyyppistä valvontaa sen toteuttamiseen ja ylipäätään siihen, että se on tehty aidosti juuri kyseisen työpaikan lähtökohdista. Ja näin, että tähän pitäisi ensinnäkin saada muutos. Mä en tiedä, pitäisikö sitten lähteä menemään YT-lain kautta. En osaa sanoa. Tai ylipäätään se, että miten niin kuin siellä työpaikalla tapahtuvaa tällaista syrjintää, niin pystytään myös helpommin raportoimaan. Se on toinen juttu. Eli mun mielestä meidän pitäisi mennä aika tiukasti sinne työpaikkatasolle ja miettiä sitä työlainsäädäntöä ja sitä, että miten se siellä ruohonjuuritasolla toteutetaan. Eli ne konkreettiset muutokset pitäisi tehdä sinne. Ja sitten yksi oikeasti iso merkittävä juttu on se, että alipalkkaus pitäisi Suomessa kriminalisoida. Ja se on ehkä se isoin juttu, mitä tässä peräänkuuluttaisin. Kiitos. Ja sitten vielä Eeva Biaudet. Meillähän on itse asiassa henkilöstöpula. Luulisin, että tämä ei olisi mikään ongelma, että meillä on ihmisiä, jotka on koulutettuja, jotka ei pääse töihin. Ja ajattelen esimerkiksi just ihan maassa olevia maahanmuuttajataustaisia ihmisiä, naisia ja niin edelleen. On ihan todella tärkeää, että me tehdään tällaista niin kuin aktiivista työtä, jolla pyritään ulottamaan esimerkiksi työllisyyspalveluita sellaisiin ryhmiin. Mutta ehkä sellainen ihan yksi toinen asia on, että ajattelen, että johtajien kouluttaminen moninaisuustyössä niissä yrityksissä tänään, jossa aktiivisesti ja määrätietoisesti tehdään moninaisuuden edistämistä, koska he nimenomaan haluaa parhaat ihmiset töihin, niin oikeasti se on aika ammattimaista. Ja siellä oikeasti on ihmiset, jotka vastaa siitä ja he tekevät sitä systemaattisesti. Ja se konkreettinen, niin mä ajattelen, että ehkä nyt julkinen hallinto voisi olla se, joka velvoittaa itseään esimerkillisesti ja lähdetään purkamaan ja evaluoimaan niitä rakenteita. Jos meillä ei ole moninaisuutta, niin sitten on joku virhe jossain ja silloin pitää lähteä selvittämään, että mikä se on. Purkamaan niitä esteitä määrätietoisesti. Julkinen hallinto ekaksi. Kiitos. Siirrytään seuraavaan kysymykseen, joka koskee alkuperäiskansan oikeuksien tilaa ja toteutumista Suomessa. Ja täällä tämä saamelaiskäräjälakikin, ainakin muutama panelisti jo nosti sen myöskin esiin. Saamelaisilla alkuperäiskansana on perustuslaissa turvattu oikeus ylläpitää ja kehittää kieltään ja kulttuuriaan. Suomi on myös kansainvälisissä sopimuksissa sitoutunut alkuperäiskansan oikeuksien turvaamiseen. Perjantaina 24. maaliskuuta perustuslakivaliokunnasta kantautui uutinen saamelaiskäräjälain kaatumisesta jälleen. Monet saamelaiset olivat tehneet vuosia työtä lain uudistamiseksi. Saamelaiskäräjät hyväksyi esityksen saamelaiskäräjälain muuttamisesta laajalla enemmistöllä äänin 15-3. Saamelaiskäräjälakiesitykselle oli myös laaja perustuslakiasiantuntijoiden ja ihmisoikeusasiantuntijoiden tuki. Saamelaiskäräjälakia on yritetty uudistaa pitkään. Laki asettaa puitteet alkuperäiskansa saamelaisten itsemääräämisoikeuden harjoittamiselle Suomessa. Itsemääräämisoikeus on keskeinen osa alkuperäiskansa oikeuksia.
Nykyisessä saamelaiskäräjälaissa on useita ongelmia, joita saamelaiset ja asiantuntijat ovat tuoneet esille jo pitkään. Lisäksi ihmisoikeussopimusten valvontaelimet ovat nostaneet Suomea koskevissa suosituksissaan toistuvasti esiin tarpeen saamelaisten itsemääräämisoikeuden edistämiseksi. Ja nyt se kysymys. Ensimmäinen kysymys. Olisitteko hyväksyneet nyt kaadetun saamelaiskäräjälain sisältöisen saamelaiskäräjälain eduskunnassa? Ja tähän ainoastaan kyllä tai ei vastaus. Teillä pitäisi olla siellä vieressä välineet, rekvisiittaa. Vihreä ympyrä tarkoittaa kyllä ja punainen kolmio tarkoittaa ei. Eli olisitteko hyväksyneet nyt kaadetun saamelaiskäräjälain sisältöisen saamelaiskäräjälain eduskunnassa? Mielellään niin, että käyttää vain jompaa kumpaa niistä. No. Eli meillä on tästä yhteisymmärrys. Kaikki olisivat äänestäneet sen puolesta eduskunnassa. Kiitos. Sitten jatkokysymys. Mitä ajattelette alkuperäiskansa oikeuksien tilasta, kun saamelaiskäräjät hyväksyi esityksen suurella enemmistöllä, mutta lain uudistaminen kaatui suomalaiseen perustuslakivaliokuntaan? Eli mitä ajattelette alkuperäiskansa oikeuksien tilasta, kun saamelaiskäräjät hyväksyi esityksen suurella enemmistöllä, mutta lain uudistaminen kaatui suomalaiseen perustuslakivaliokuntaan? Eva taisi ensimmäisenä nostaa jo käden. Istuin mukana siinä työryhmässä tai toimikunnassa, joka valmisteli sen lain, ja ajattelin, että se oli mielestäni erittäin hyvä esitys, jossa oikeasti haettiin sellaista kompromisseja myös niissä vaikeissa kysymyksissä, ja pyrittiin huomioimaan myös, ja mä tiedän, että saamelaiskäräjät myöskin antoivat paljon sellaisia myönnytyksiä, jotka he kokivat oli vaikeita. Se ei ollut suinkaan mikään tällainen että se olisi niin kuin ajanut kenenkään yli. Ja ajattelin, että tämä oli niin kuin erityisen surullista, koska nythän ei eduskunta saanut äänestää. Tämä niin kuin pelattiin likaisella pelillä pois. Et se kertoo ehkä eduskunnan tilasta ja ehkä perustuslakivaliokunnan valitettavasti tilasta, että näin tehtiin. Ja mun mielestä tämä on niin kuin tosi surullista, koska mä ajattelin, että se olisi voinut mennä läpi eduskunnassa. Mutta tietenkin se, että asiantuntijat on laajasti sitä mieltä, että se oli hyvä esitys, niin meillä on niin tällainen teoreettinen hyvä tilanne, mutta jostain syystä niin meidän osaaminen alkuperäiskansa-asioissa on erittäin vähäistä, ja sen huomasi myöskin mun mielestä, kun puhuu ihmisten kanssa eduskunnassa, että aika harvat on niin kuin syvällisemmin pohtineet, että mitä se tarkoittaa, että meillä on alkuperäiskansat, mitä se edellyttää meiltä, jotta me suojeltaisiin heitä siitä, että heidän kielensä, kulttuurinsa ja elinkeinot voisi säilyä. Sitten taisi olla Veronika oli nostanut vissiin seuraavaksi käden. Sitten oli Amanda. Ja mä en muista, mikä se alkuperäinen kysymys oli. Se oli kamalan monimutkainen. Se oli kamalan monimutkainen, mutta ehkä tässä haettiin tavallaan sitä, että on esitys, jolla oli tuki niin kuin saamelaisilta, ja sitten suomalainen perustuslakivaliokunta on ikään kuin se, joka kaataa sen. Niin mitä on niin kuin mieltä tästä asetelmasta? No siis mun mielestä, niin kuin mä sanoin, niin tämä oli todella rumaa tämä peli. Sen kaato periaatteessa siis lappilaiset kansanedustajat ja niin kuin keskustahan jarrutti tätä koko tämän matkan ajan. Ja tässä ongelmana oli se, että tämä ei edes tullut ajoissa eduskuntaan. Eli sitä jarrutettiin hallituksessa ja sille jarrutukselle annettiin tilaa. Että se olisi pitänyt tuoda jo paljon aikaisemmin, mutta kyllähän tämä kertoo todella surullista tarinaa alkuperäiskansan niin kuin oikeuksista, että näin ilmiselvässä asiassa, jos Suomi on saanut huomautuksia, niin tätä ei onnistuta viemään läpi. Ja tämä prosessi oli sikälikin niin kuin ruma, että se lähetekeskustelu oli aivan, siis se oli aivan karmea, mikä siellä täysistunnossa tästä käytiin. Ja että siinäkin se vihapuhe sai taas uusia mittasuhteita. Et niin kuin tavallaan eduskunnassa mulle on ehkä yllättävää ollut se, että aina kun jotenkin tottuu, että nyt ei voi mennä enää niin kuin ylittää rajaa tässä rasismin normalisoinnissa, niin aina se raja ylitetään uudestaan. Ja tavallaan niin kuin se, mikä mun mielestä on surullista eduskuntatyössä, on se, että siellä on niin kuin
meitä ei hirveän monia ole, jotka siellä niin kuin äänekkäästi ihmisoikeuksia puolustaa. Ja varmasti monia edustajia on, joille se on tärkeä asia, mutta he valitsevat niin kuin hiljaisuuden. Niin siellä on aina samat tyypit sitten äänessä toisella puolella ja toisella puolella. Mutta että tämä kaatuu lappilaisten kansanedustajan niin kuin voimakkaaseen vastustukseen juuri ennen vaaleja. Sitten oli Amanda Pasanen taisi olla seuraava ja sitten selkeän Anita Elman. Kiitos. Joo, minusta kysymyksen asettelu oli todella tärkeä ja hyvä. Että tässähän on nimenomaan kyse siitä, että kun tämähän ei ole myöskään niin kuin suomalaisten asia tavallaan, vaan kyse on niin kuin saamelaisten itsemääräämisoikeudesta niin kuin siihen omaan maahansa, omaan kulttuuriinsa, omiin kieliinsä. Ja se niin kuin musta kuvaa sitä, että miten me ollaan niin kuin sokeita sille meidän omalle tavallaan kolonialismillemme. Että me helposti täällä saataan kauhistella jotain, että miten alkuperäiskansojen olosuhteita jossain globaalissa etelässä jotkut maat heikentää, mutta sitten me samalla poljetaan meidän oman niin kuin omien valtion rajojen sisällä olevien alkuperäiskansojen kansan oikeuksia. Ja se on niin kuin todella surullista ja se kertoo myös niin kuin mun mielestä ehkä ihmisoikeus teemojen tilasta eri puolueiden sisällä. Et nyt täällä meillä on niinku ihmisoikeusmyönteisiä edustajia eri puolueista, mutta sit kun näistä asioista ollaan päättämässä, niin aika harva puolue sit kuitenkaan on niiden asioiden takana, kun niistä väännetään ja kun äänestetään. Ja se on niinku, et toivon, että et varmasti tekitte, että töitä siellä omien puolueidenne sisällä, mutta että se on niinku, se on myös niinku kysymys puoluepolitiikasta ja siitä, että mitä asioita eri puolueet priorisoi politiikassa. Kiitos. Sitten oli Anita Helma. Joo, itse asiassa Amanda vähän vei sanoja suustani, eli mun mielestä tässä niin kuin surullisesti kuuluu kolonialismin kaiku, ja se keskustelu oli todella kamalaa, ja mun mielestä me ollaan nähty tässä niin kuin todella rumia keskusteluja eduskunnassa hallituskauden lopussa myös Translain kohdalla, ja musta niin kuin kertoo ehkä siitä, että en mä tiedä. Ei voi sanoa, että meillä on väärät ihmiset päättämässä, mutta kuuluuko meille demokratia oikeasti aidosti siinä vaalituloksessa? Ja miten me voidaan niin kuin edistää niiden vähemmistöjen asemaa? Ja sitten tavallaan toisaalta itse koen, että mä pelkään sitä, että mä vahingossa asetun siihen asemaan, että minä täältä kerron, miten sen asian pitää olla. Ei ole helppo olla päättäjä näissä asioissa, mutta se, että meillä ei selkeästikään näiden vähemmistöjen ääni kuulu tarpeeksi ja se, että Suomessa ei oikeasti tunnisteta sitä, että meilläkin tätä kolonialismia on harrastettu, harjoitettu ja se, että se näkyy vielä todella paljon meillä ajatuksissa ja asenteissa, kun puhutaan lappilaisten saamelaisten asemasta ja tässä koko saamelaiskäräjälakikeskustelussa, jos ajatellaan, että montako vuotta tätä on yritetty saada läpi, nyt päästiin lähelle, mutta ei menty läpi ja mä toivon, että se on ensi hallituskaudella ihan siellä ensimmäisten asioiden joukossa, joita lähdetään sitten edistämään, ja että se todellakin menisi läpi. Kiitos. Yes, joo, ole hyvä. Kiitos. Joo, tällä kaudella itsekin monta kertaa siellä salissa miettinyt, että minkälaista keskustelu on, että kuinka me kunnioitetaan siellä toista ihmistä. Ja se on välillä ollut niin kuin mun mielestä peilin katsomisen paikka edustajilla, että jos me edellytetään, että meidän yhteiskunnassa keskustelu olisi hyvää, niin mun mielestä siellä isossa salissa sen pitäisi myöskin olla asiallista ja hyvää keskustelua. Ja tietyissä aihepiireissä ihan selkeästi, kun sitä keskustelua käydään, niin esimerkiksi maalittaminen on huomattavasti yleisempää kuin joissain toisissa kysymyksissä. Tämä oli mun mielestä ikävää, että esitys tuotiin näin myöhäisessä vaiheessa, varsinkin kun hallituspuolueet oli tästä erimielisiä myöskin, joka sitten johti myöskin tähän tilanteeseen lopulta, että tätä ei päästy sitten edes äänestämään. Ja siinä mielessä surullista, kun asiantuntijat todellakin piti tätä esitystä hyvänä, ja myöskin tämä oli hyvä kompromissi, sanotaan näin. Kiitos. Sitten vielä Päivi Mononen-Mikkilä. Joo, kiitoksia. Tosiaan en ole itse kansanedustaja, että olen ehdolla eduskuntavaaleista. Mulle on sillä tavalla tämän niin kuin armottoman näytelmän kanssa, arvottoman näytelmän kanssa, niin mulla ei ole osa eikä arpaa, mutta mä tartun nyt tuohon, mitä Eeva sanoi, ja musta se pitää niin kuin täsmälleen paikkansa.
että meidän osaaminen alkuperäiskansojen asioissa on äärettömän ohut. Ja mä voin kyllä sanoa omalta kohdaltani, että se on mullakin hirveän ohut. Mä oon 42 vuotta elämästäni asunut Helsingissä. Mä olen kyllä Oulusta kotoisin, mutta varsinaisesti Lappiin mulla ei ole niin kuin minkäänlaista kosketuskohtaa. Ja kyllä kai tämmöisissä asioissa sitten, jos ajattelee ihan näin objektiivisesti ulkopuolella helikopteriperspektiivistä, niin kyllähän asiantuntijoiden näkemyksiin pitää luottaa ja niiden ihmisten mielipiteeseen, jotka tässä on osallisia. Ihan lyhyt kommentti. Vähän keskustelua. Mä ajattelin, että meillä on kans, niin kuin vähän sellainen niin kuin traditio nyt tällä hetkellä, että opposition ei tarvitse kantaa vastuuta, jos hallitus epäonnistuu. Mutta mä ajattelen vähän, että tässä ihmisoikeusasioissa mä ajattelen, että meidän pitäisi jotenkin diilata niin, että me pyritään myös tulevaisuudessa kantaa vastuuta, vaikka ei olla hallituksessa. Nimenomaan ihmisoikeuskysymyksissä, jossa ei ole, niin kuin, jos oikeasti on toisten ihmisten, heikossa asemassa olevien ihmisten asiat, koska se olisi pelastettu sillä tavalla tämä, että jotenkin tässä pystyy niin kuin piiloutumaan, että oppositio, hallitus ei ole toiminut riittävän hyvin, sen takia jotkut tyypit tuolla perustuslakivaliokunnassa sai niin kuin itsensä pelata sen pois vähän niin kuin ne halusi. Mä en usko, että he halusikaan mitään muuta, mutta että muut ehkä olisi halunneet. Ja meillähän on eduskunnassa tällainen ihmisoikeusverkosto, mä en tiedä tietääkö ihmiset, että meillä on tällaisia niin kuin epävirallisia yhteistyöryhmiä ja ne on ehkä tällainen meidän henkireikä ja pelastus, mutta ne on tosi tärkeitä, että me voidaan vähän koordinoida ja miettiä kans yli puolueen rajoja, että miten voidaan edistää asioita. Et mä ajattelin, että ehkä tällainen lupaus voisi olla, että jos olen oppositiossa, niin lupaan, että kannan vastuuta myös silloin ihmisoikeuskysymyksissä, kun on tosi kyseessä. Hyvä. Hyvä. Mennään eteenpäin. Me pyydettiin osaksi tätä vaalikeskustelua myöskin järjestökentältä kysymyksiä meidän paneeliin. Ja tänä iltana paikalle pääsi kaksi järjestöä, SETA ja Monika Naiset Liitto ry. Lämpimästi tervetuloa ja ihanaa, että pääsitte paikalle. Otetaan teidän kysymykset tähän seuraavaksi vuorotellen ja aloitetaan SETAsta. SETA on sateenkaari-ihmisten ihmisoikeus- ja kansalaisjärjestö. Ja SETAn kysymyksen tulee meille esittämään puheenjohtaja Pekka Rantala, ole hyvä. Kiitos. Ja kiitos mahdollisuudesta esittää kysymys. Aikaisemmin kerroitte viime hallituskaudella tapahtuneesta yhdenvertaisuuteen liittyvästä edistysaskeleesta, josta te iloitsette. Luonnollisesti meille SETAssa tärkein näistä on ollut translain uudistus. Translaissa saavutetun lisäksi monet muut sateenkaari-ihmisiin liittyvät kysymykset ovat olleet esillä viimeisen hallituskauden aikana ja jääneet toistaiseksi toteutumatta. Samoin keskustelu sateenkaari-ihmisiin liittyvistä aiheista on ollut paikoin ala-arvoista. Sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöihin kuuluvien ihmisten kohtamat ongelmat ovat monitahoisia ja liittyvät monesti yhteiskuntaan myös juridiikkaa laajemmin. SETA katsoo, että Suomen tulisi vahvistaa sateenkaari-ihmisten ihmisoikeuksia ja hyvinvointia laatimalla kansallinen sateenkaaripoliittinen toimintaohjelma. YK:n ihmisoikeuskomitea suositteli vuonna 2021, että Suomen tulee tehostaa toimiaan kaikenlaisen seksuaaliseen suuntautumiseen tai sukupuoli-identiteettiin perustuvan syrjinnän, väkivallan ja sosiaalisen leimaamisen poistamiseksi. YK:n yleismaailmallisessa ihmisoikeuksien määräaikaistarkastelussa vuonna 2022 Suomi sai 3 maalta suosituksen luoda kansallinen sateenkaaritoimintaohjelma. EU-komissiolla on oma LHBTIQ-strategia, jossa se muun muassa kannustaa kaikkia jäsenmaita kansallisen LHBTIQ-strategian luomiseen. Kysyisinkin teiltä, mikä on kaikkein tärkein tavoitteenne seuraavalle vaalikaudelle seksuaali- ja sukupuolivähemmistöihin kuuluvien ihmisten tasa-arvoisemman, yhdenvertaisemman ja ihmisoikeuksien näkökulmasta kestävämmän elämän puolesta? Kiitos paljon. Ja kuka vaan sieltä. Eeva voi aloittaa, ole hyvä. Aloitan niin sanalta helpoimmasta, kun se oli niin ajankohtana, on tietenkin tämä translain niin kuin eteenpäin vieminen. Ja ajattelin, että se on juuri tyypillinen sellainen laki, jossa hyvin monelle kysymys oli vieras. Se edellytti, että sai käydä kunnon keskustelua ja ymmärtää, että mistä on kysymys. Ja itsekin ajattelin, että olen kehittynyt tässä vuosien varrella ymmärtämään paljon paremmin
asioita. Ja mä ajattelin, että meidän yhteiskunnassakin on yleensäkin kehitytty 20 vuodessa tosi paljon. Ja ajattelen, että nimenomaan tämän alaikäisiin kohdistuvan esimerkiksi juridisen sukupuolen itsemääräämisoikeus olisi tosi tärkeä juuri sen takia, että yhteiskunta ei aiheuta heille enemmän hankaluuksia kuin mitä he jo valmiiksi kokevat. Mun mielestä se on aika helppo tehdä ja ajattelen, että mitä enemmän näistä asioista puhutaan, niin mä luulen, että me saadaan se aikaiseksi. Sitten Veronika ehti nostaa siellä jo käden. Joo, mäkin nostaisin tämän translain, niin kun, että tavallaan se, okei, se oli voitto ja hieno sellainen, mutta työtä riittää ja alaikäisten huomioiminen on ehdottoman tärkeää, mutta myös tämän kolmannen sukupuolimerkinnän mahdollistaminen. Ja tässä, nyt tässä translaissa, joka hyväksyttiin, niin siinä oikeastaan unohdettiin muun sukupuoliset ja sitten myös intersukupuolisten lasten oikeudet on asia, joka pitää ensi hallituskaudella turvata. Ja sitten sanoisin noin ylipäätänsä, että tietenkin on äärimmäisen tärkeää, että vihdoinkin tämä translaki saatiin läpi, mutta sitten pitää seurata, miten käytännössä hoidot esimerkiksi toteutuu. Että tällä hetkellä saavutettavuudessa on valtavia ongelmia ja myös siellä on aikamoisia portinvartioita niissä hoidoissa, valitettavasti myös lääkäreiden ammattikunnasta, jos me ollaan saatu lukea haastatteluita, että monet transihmiset kohtaa arjessaan ihan niin kuin järkyttävää kohtelua, ja kyllä meidän pitää pystyä puuttumaan tähän myös niin kuin lainsäädäntötasolla ja siinä niin kuin eduskuntatyössä, jota tehdään, eli turvataan hoito myös alueellisesti tasa-arvoisesti. Kiitos. Sitten oli Amanda Pasanen seuraava, ja sen jälkeen Pihla Keto-Huovinen. Joo, olisi pitänyt olla ekana, niin olisi ehtinyt ensimmäisenä sanoa, niin kuin Eeva ja Veronika jo sanoi, mutta kyllä se meille vihreillä on ollut äärettömän tärkeää se, että myös transnuoret olisi otettu mukaan tähän translain uudistukseen, ja mä toimin silloin aiemmin vihreän nuorten puheenjohtajana, kun oli nämä hallitusneuvottelut, ja tavallaanhan se siellä jo oli kovat väännöt siitä asiasta, ja se on niin kuin semmoinen asia, minkä mä toivon, että saataisiin ensi hallituskaudella korjattu, koska se on tosi... Olen kuullut tutultani ja niiltä ihmisiltä, että tämä ihminen tätä asiaa koskee, että se on niin kuin aivan tosi, aiheuttaa todella paljon ongelmia ihmiselle, jos hän tulee niin kuin kohdatuksi väärässä sukupuolessa. Tästä on minua harmittanut myös se, että ehkä tästä on käyty aika sellaista sekoittavaa ja virheellistä keskustelua myös mediassa, että missä tässä oikeastaan on kyse. Ja sitten kun tämä on kuitenkin sellainen asia, mikä ei niin kuin ihan kaikilla ihmisillä ole sellaisen niin kuin yleissivistyksen kautta tiedossa, niin sit sitä on ollut myös helppo hämmentää, että missä tässä juridisen sukupuolen korjaamisessa sit loppupeleissä on kyse. Nostan myös sen kolmannen sukupuolen, se on minusta tärkeää. Minusta on myös tosi hyvä tämä SETAN, on sitoutunut näihin SETAN tavoitteisiin, että tämä niin kuin sateenkaaripoliittinen ohjelma, että laajemmin mietittäisiin niin kuin vaikka kouluissa tai miten meidän eri julkisissa palveluissa vaikka kohdataan sateenkaari-ihmisiä, minkälaisia niin kuin, tavallaan esteitä, rakenteellisia esteitä siellä edelleen on erilaisille ihmisille. Kiitos. Sitten oli Pihla Keto-Huovinen. Kiitos. Eli itsekin olisin nostanut kyllä tämän translain jatkovalmistelun näiden alaikäisten nuorten osalta, koska kuitenkin heidän esimerkiksi itsemurhariski on huomattavasti suurempi. Eli heidän hyvinvointinsa kannalta niin tämä on keskeisesti tärkeä asia, mitä pitää viedä eteenpäin. Ja myöskin sitten tämä intersukupuolisten lasten asema tuli tässä Veronikan puheessa. Mutta sitten mä itse ehkä vielä nostaisin tähän sen, että me puututtaisiin tehokkaammin meidän yhteiskunnassa myöskin sateenkaari-ihmisiin kohdistuviin viharikoksiin ja nimenomaan väkivaltaan, mitä heihin kohdistuu, niin tämä on tärkeä asia tässä yhteiskunnassa. Sitten Anita Helman. Joo, kiitos. Tästä nyt tulikin jo pajatso melkein tyhjennettyä, mutta juurikin tämä ehkä, mietitään tätä translakia, niin se meni läpi hyvä, mutta miten me varmistetaan se, että se toteutuu mahdollisimman hyvällä tavalla ja että se ei aiheuta enempää vahinkoa transihmisille, se, että näistä asioista väännetään vaikkapa sitten siellä terveydenhuoltotasolla tai jossain muualla, että se on tosi tärkeää, että se tieto on oikeaa, mitä heillä on, ja se hoito perustuu oikeaan tietoon, se, että kouluissa henkilökunnalla on tietoa asiasta ja osaa puuttua siihen, jos siellä näkyy ihmisten väärinkohtelua tai kiusaamista tästä asiasta, että ylipäätään, niin kuin aikaisemmin puhuttiin, niin se, että
että tässä on niin kuin tavallaan välijuhlien paikka, että nyt meni laki läpi, mutta ei tähän voi jäädä niin kuin nyt odottelemaan ja katselemaan, että mitä sitten, että nyt se on siellä ja sitten mennään seuraavaan kohti, vaan nyt pitää varmistaa, että se todellakin toteutuu ja sen lain henki myös toteutuu. Ja se on tärkeää ja siinä mielessä tällainen sateenkaaripoliittinen ohjelma olisi mielestäni ihan hyvä. Ja tämä on nyt ihan oma heittoni, ei ole puolueen avaus eikä muu, mutta olen myös pohtinut tällaista, että kun meillä on esimerkiksi yhdenvertaisuusvaltuutettu, niin voisiko meillä olla sateenkaariväelle oma valtuutettu, joka sitten seuraisi näiden asioiden toteutumista ja esimerkiksi vastaisi tästä ohjelmasta. Mitä? Niin, yhdenvertaisuus, mutta siis hänellä on aika laajasti näitä asioita siellä alla, että niin kuin tässä kohtaa ehkä miettisin vähän sitä, oikeasti sitä taloudellista resurssia, mitä me laitetaan tähän. Tämä koskee nyt sitten kyllä kaikkia näitä vähemmistöjä, jos tässä puhutaan syrjittyjä ihmisryhmiä. Ja on hienoa, että meillä on yhdenvertaisuusvaltuutettu, mutta mä näen, että kyllä tähän asiaan tarvittaisiin paljon enemmän resursseja. Siihen liittyy myös hyvin vahvasti just tämä viharikokset, ylipäätään se, että vihapuhe jo tunnistettaisiin ja siihen pystyttäisiin paremmin puuttumaan. Ja tähän me tarvittaisiin niin kuin aika laajalla skaalalla ihmisiä, jotka paneutuu siihen ja valvovat niitä oikeuksia. Hyvä, kiitos. Ja sitten vielä Päivi. Joo, kiitoksia. Eli Pajatso on tosiaan tyhjennetty, että ilman muuta niin kuin kannatin, vaikka en ollut siitä päättämässä, mutta kannatin tätä translain hyväksymistä. Ja nyt sitten niin, haluaisin sanoa sen, että mä olen hieman epäileväinen, siis mä olen ehkä tietämätön, mä en tiedä riittävästi, mutta tähän alaikäiskysymykseen liittyen, mutta mä voisin semmoisen lupauksen tehdä, että mä olen halukas kuuntelemaan kaikkia niitä, jotka voivat sitten hyvin argumentein sitä minun epäilystäni torjua. Kiitos. Tämmöinen tekninen asia, mä en tajunnut aikaisemmin sanoa, mutta tosiaan jos haluaa, niin voi nostella myös jo sieltä itsekin kättä merkiksi, jos haluaa päästä ensimmäisenä vastaamaan, kun puhuttiin täällä Pajatson tyhjentämisestä. Sitten vielä toinen järjestökentän kysymys, jonka tulee esittämään meille Monikanaiset liitto, joka on siis naisten järjestö, joka auttaa maahanmuuttaneita naisia. Ja kysymyksen tulee esittämään liiton puheenjohtaja Olga Silver, tervetuloa. Kiitoksia ja kiitos tosi hyvästä keskustelusta. Oli ilo kuunnella sitä. Tosiaan edustan Monikanaiset liittoa ja haluan kysyä asiasta, jota on jo mainittu paneelissa, eli osallisuudesta ja siitä, että ovatko kaikki oikeasti läsnä. Kysymykseni kuuluu näin. Maahanmuuttaneet naisethan on hyvin heterogeeninen ryhmä, mutta yleisesti kuitenkin voimme sanoa, että heidän osallisuutensa yhteiskunnassa toteutuu vielä huonosti. Maahanmuuttajien naisten yleisestikin työllisyysprosentti on kantaa suomalaisia naisia 20% matalampi. Ja myös Etnon, eli etnisten asioiden neuvottelukunnan raportti kertoo, että maahanmuuttaneet naiset ovat aliedustettuja sekä demokraattisissa päätöksenteossa, mutta myös osallistuvat suhteellisesti vähemmän demokratian mekanismeihin. Tämä oli tämä taustotus ja nyt tulee kysymys. Niin jos tulisit valituksi eduskuntaan, niin mitä sinä tekisit maahanmuuttajien naisten toisaalta osallisuuden parantamiseksi just näissä prosesseissa ja toisaalta heidän osaamisensa esille tuomiseksi? Kiitos. Kiitos kysymyksestä ja siellä taisi olla Päivi Monen Mikkilä. Oli ensimmäinen, jolla oli käsi ylhäällä. Joo, kiitoksia. Mä tässä kun sanoit, että saa huitoa, niin huidoin, koska tämä erityisesti maahanmuuttajanaisten inkluusio niin on yksi mun tämmöisiä kärkiteemoja vaaleissa. Ja mä haluaisin nimenomaan ensinnäkin luopua käsitteestä integraatio. Tämä tämmöinen kotoutumisjargoni, se on mun mielestä se, niin kuin ihan se vihonviimeinen ja se on tämmöinen asennejuttu. Eli meidän täytyisi niin kuin yhteiskuntana heti siinä vaiheessa,
kun tuota henkilöt tulevat uuteen maahan, niin aloittaa se inklusoiva toiminta, eli mahdollisimman pian niin kuin tutustuminen suomalaiseen kulttuuriin, kieleen, työelämään. Siis tietenkin vaatii niin kuin asenteiden muokkausta, mutta mä oon erityisen huolissani juuri naisista. Ja mä asun itse semmoisella alueella Helsingissä, jossa on erittäin paljon maahanmuuttajia. Ja on tiettyjä ryhmiä, jotka on varmasti olleet Suomessa jo kymmenkunta vuotta, mutta ei vielä välttämättä osata edes kieltä. Eli meidän täytyisi esimerkiksi tämmöisten niin kuin patriarkaalisten kulttuurien rakenteisiin niin pystyä myöskin lainsäätäjinä puuttumaan, vaikka ne on sensitiivisiä kysymyksiä. Kiitos. Sitten oli Eeva Biaudet ja sitten Veronika Honkasalo. Kiitos. On varmasti paljon, mitä pitää tehdä. Ja tietenkin naiset, jotka on maahanmuuttajataustaisia, on tietenkin hirveän erilaisia ryhmiä, yhtä paljon erilaisia. Mutta että mun mielestä hämmästyttävä on tämä luku, että yli 40% on korkeakoulutettuja. Ja koska se on yleensä se ennakkoluulo, että kaikki on vain kotona hoitamassa lapsia, eikä ole mitään koulutusta eikä mitään kielitaitoa. Ja siinä mielessä se ehkä osoittaa, että se ei ole vain näiden naisten syy, vaan se on myös meidän yhteiskunnassa olevien rakenteiden syy. Pitää miettiä monia juttuja. Yksi asia, mikä mun todella sydäntä lähellä on, että ne järjestöt, muun muassa Monika-naiset, me turvataan heidän rahoitus. Naisjärjestöjen tarvitaan tällaista tasa-arvoa edistäviä, työllisyyttä edistäviä, nimenomaan, jotka osaa tämän alan erityisen hyvin ja jotka naiset löytää ja voi saada apua. Et siinä mielessä se on yksi keskeinen. Se on ollut tosi vaikeaa muuten sen turvaaminen, vaikka on kysymys tosi pienistä rahoista. Muutenkin todella vähän on tällaista niin kuin ihmisoikeus ja tasa-arvoa ja yhdenvertaisuutta ajavien järjestöjen voimavarat ei ole isoja. Koko tämä kansalaisyhteiskunta on tosi tärkeä tässä. Mutta sitten ehkä toisen on ne, jotka oikeasti ehkä on kieliongelmia tai ovat oikeasti kouluttamattomia, niin siellä tietenkin kyllä se kotihoidon tuki on yksi ollut haaste, joka on ollut vähän tällainen naisloukku monelle. Sen takia mä kannatan sitä, että me vähitellen pienennetään sen osuutta ja pidetään sitten kunnon vanhempainlomat, pidennetään sit 1,5 vuoteen niin, että ja jaetaan vastuu. Ja monet maahanmuuttajataustaiset naiset sanoo, että me suomalaiset naiset emme ajattele, että hekin haluaa tasa-arvoa. Ja tasa-arvo ei todellakaan ole mikään länsimainen keksintö, vaan kaikki naiset on kyllä sen arvoisia. Kiitoksia. Kiitos. Sitten oli Veronika. Ole hyvä. Kiitos. Mun mielestä meillä poliitikkojana on todella tärkeä demokratiatehtävää. Eli me ei olla mukana vain sen takia, että osallistutaan päätöksentekoon, vaan meidän tehtävänä on myös rohkaista ihmisiä mukaan politiikkaan. Ja mun mielestä puolueella on myös tässä iso vastuu. Ja itse asiassa kun tämä kysymys oli, että mitä tekisit sitten vaalien jälkeen, niin mun mielestä työ pitää, niin kun, että se pitää olla käynnissä koko ajan. Ja sen takia on niin kuin ehdokkaillekin tärkeää, että se oma viestintä on monikielistä se viestintä. Kerrotaan vaaleissa, mistä äänestää, mistä teemoista, ja että näkee vaivaa myös, että ei odota, että ihmiset tulee sun luo, vaan sä hakeudut niihin paikkoihin, ja sä kuulet niin kuin eri taustaisia ihmisiä. Se on tosi tärkeää. Mä ajattelen myös Eevan tavoin, että kansalaisyhteiskunnan tukeminen on tosi tärkeää, järjestöjen tukeminen, mutta sitten meidän pitäisi myös peruspalveluissa kuulla ihmisiä enemmän ja osallistaa. Että nämä on esimerkiksi valtavan hyviä esimerkkejä Vantaalta, missä maahanmuuttajataustaiset äidit on otettu mukaan sinne peruskoulun, niin kuin ihan sinne luokkaan opiskelemaan kieltä. Mutta sitten myös kotoutumispalveluiden laatua pitäisi parantaa. Meidän puolue lähtee siitä, että kilpailutus pitäisi lopettaa ja siirtää se OKM:n alaisuuteen, että oikeasti se kotoutumiskoulutus olisi laadukasta ja myös tarjoisi niitä väyliä suomalaiseen yhteiskuntaan. Mutta kyllä niin kuin suomalaisen yhteiskunnan asenneilmapiirin pitää myös muuttua. Tämä ei ole vain yksisuuntainen prosessi. Mä oon nyt ensimmäisen kertaa niin kuin naismuistiin eri mieltä Eeva Biaudet'n kanssa.
pakko sanoa, en kannata kotihoidon tuen leikkausta, koska mä oon itse asiassa, tämä on yksi asia, missä mä oon muuttanut mun poliittista mielipidettä. Kannatin aikaisemmin, en enää, koska se on suora toimeentuloleikkaus niiden naisten asemaan, jotka on kaikkein hauraimmassa asemassa. Et kun Helsinki heiltä leikkasi, ei tarjonnut mitään tilalle, niin mun mielestä se ei ole kestävää politiikkaa millään tavalla. Kiitos. Sitten taisi olla Amanda seuraava. Ole hyvä. Joo, mä voisin jatkaa myös tästä kotihoidon tuesta. Mä oon kyllä enemmän Eevan linjoilla tässä, mutta se on selvää se, mitä Veronika sanoi, että sitten kun tällaista lähdetään poistamaan, niin pitäisi olla sitten muita tukia, joilla pystytään tukemaan pienituloisia lapsiperheitä. Ja että lapsiperheköyhyys on asia, johon on todella tärkeää puuttua, koska se vaikuttaa sitten myöhemmin elämässä niiden ihmisten niin kuin tulevaisuuteen todella paljon. Mutta ehkä tämä on niinku vaikea kysymys, ja niinku monillahan ei meille niinku ihan super paljon yhtä silver bullettia ehkä löydy tästä paneelista, mutta kyllä se resursointi on tosi tärkeä asia, että resursoidaan sitä kotoutumistyötä, resursoidaan näitä järjestöjen tekemää todella korvaamatonta työtä, mutta kyllähän se on myös kyse siitä, että millä tavalla, miten me nähdään meidän sosiaalipalvelut, miten meidän koulutus ja työelämän eriytyminen, miten näihin kaikkiin asioihin myös puututaan. Et mun mielestä tämä kotihoidon tuki on kuitenkin esimerkki siitä, että meillä on tämmöisiä tietynlaisia sosiaalitukia, meidän tai niin kuin tavallaan, että meidän järjestelmä edelleen kuitenkin lähtee aika paljon siitä, että se nainen on se, joka on lasten kanssa ensisijaisesti kotona, joka luopuu siitä työelämästä ja urahaaveistaan. Ja että meillä on todella, Suomessahan on poikkeukselliseen eriytynyt työelämä. Eli sekä, että on niin kuin naisten ja miesten aloja tosi vahvasti, mutta myös se, että miehet etenevät johtaviin tehtäviin naisia paljon enemmän, vaikka olisi kyseessä naisvaltainen ala. Että meillä on tosi paljon tekemistä mun mielestä yhteiskunnan eri osa-alueilla, jotta se kannustaisi myös naisia enemmän työelämään. Hyvä, kiitos. Sitten oli seuraavaksi Anita Helman ja sen jälkeen Pihla Keto-Huovinen. Kiitos. Joo. Mä itse ehkä lähtisin myös tästä kansalaisyhteiskunnasta ensin liikkeelle. Eli järjestöt tekee ihan todella tärkeää työtä siinä. Ja tämä kielikysymys on tietysti yksi, että meillä pitää olla oikeasti sitä kielikoulutusta tarpeeksi ja helposti saatavilla. Mutta sitten myös se, että esimerkiksi vaalien aikaan, niin kyllä mun mielestä meillä pitäisi olla myös niin kuin ihan valtio- ja kuntien puolelta sitä monikielistä viestintää. Että se ei voi olla vaan ehdokkaiden niin kuin varassa. Ja itse kanssa on tuolta Itä-Helsingistä ja meillä on siellä paljon puolueosastoissa esimerkiksi maahanmuuttajataustaisia jäseniä. Ja he niin kuin aina sanoo sitä, että kun se on vähän niin kuin hankalasti ymmärrettävissä ehkä tämä, varsinkin jos on ensimmäisen polven maahanmuuttaja, niin tämä tavallaan meillä koko se vaikuttamissysteemi ja koska saa äänestää ja missä saa äänestää ja ketä saa äänestää ja missä ne äänestyspaikat on. Siis ne on ihan tosi perustavaa laatua olevia kysymyksiä, että meidän pitäisi niin kuin tavallaan tehdä se polku mahdollisimman helpoksi ja ymmärrettäväksi. No sitten taas jos mennään ihan naisiin, niin meillä oli esimerkiksi viime vuonna yhtenä lauantaina pikkujoulut idän demareilla Kontulassa ja saimme sinne sitten lauantai-iltana vieraaksi niin ihan ison joukon niitä maahanmuuttajataustaisia naisia, jotka eivät yleensä siis tilaisuuksissa käy, vaikka jäseniä ovat. Ja juteltiin siinä pitkään ja he olivat niin kuin todella kiinnostuneita siitä, että miten niin kuin nainen suomalaisessa politiikassa toimii, miten siihen pääsee vaikuttamaan. Ja keskusteltiin sitten siitä, että hienoa, että he pääsi tähän tilaisuuteen, että minkälaisia tilaisuuksia he ehkä haluaisivat. Niin he niin kuin sanoivat, että kun tilaisuudet on aina sellaisen aikaan, että ei he sieltä kotoa pääse irtautumaan. Että lauantai-ilta on heille hyvä aika ja vielä parempi, jos siellä on joku lapsia hoitamassa siellä tilaisuudessa, niin he voivat niin kuin keskittyä siihen keskusteluun ja et mitkä asiat heitä kiinnostaa, aidosti haluavat keskustella esimerkiksi vaikuttamisesta, mutta tämä, että meidän pitäisi niin kuin lähteä myös siitä, että mikä sovittaa sitä meidän viestiä ja sen viestin viemistä heidän elämäänsä myös, ja sitä kautta sitten tavallaan niin kuin tehdä sitä vuorovaikutusta ja ehkä saada heitä myös siihen mukaan, että musta tämä on sellainen kaksisuuntainen tie, se ei voi olla vaan se, että me annetaan täältä nyt tätä, tulkaa ja ottakaa, vaan nimenomaan se, että miten he kokisivat sen osallistumisen helpommaksi. Sieltähän sen täytyy lähteä, että mitä he haluavat tehdä ja miten he niin kuin
lähtisivät tähän mukaan. Kiitos. Mä olisin ehkä aloittanut myöskin siitä kotouttamiskoulutuksesta ja sen osalta niin on sitä mieltä, että en ole varma, että se on oikein ministeriön alla, että työ- ja elinkeinoministeriö, että sen pitäisi olla opetus- ja kulttuuriministeriön alla, jotta sinne saataisiin myös riittävä se oppimisen tuki mukaan. Ja jos mietitään, että se on noin 6 kuukautta ja tutkimusten mukaan kielten oppiminen vie sen 2-3 vuotta, niin tämä on myöskin ongelma siinä. Mutta sen lisäksi olen sitä mieltä, että pitää purkaa niitä työllistymisen esteitä ja miettiä myöskin, jos meillä on korkeakoulutettu ja näin iso luku, mikä oli itsellenikin myös yllätys, että millä tavoin tavallaan tämä osaaminen sieltä hyödynnetään meidän yhteiskunnassa, kun meillä on osaajapulaa niin kuin lähes alalla kuin alalla. Ja myöskin ehkä sitten nämä naiset nimenomaisesti ottaa tuossa kotouttamisessa ihan erityisryhmäksi, niin että heidät saadaan mukaan tähän yhteiskuntaan. Kiitos ja kiitos vielä Monika-naisille ja kiitos Setalle hyvistä ja tärkeistä kysymyksistä. Puhutaan seuraavaksi esteettömyydestä. Mä muistutan tässä vaiheessa, pyrkikää pitämään vastaukset mahdollisimman tiiviinä, niin sitä enemmän ehditään käydä sitten teemoja läpi. Esteettömyyden edistäminen on edellytys yhdenvertaisemman yhteiskunnan luomiselle. Rakennetun ympäristön esteellisyys on kuitenkin merkittävä ongelma Suomessa. Esteettömyys on keskeinen edellytys sille, että ihmiset, jotka käyttävät apuvälineitä, voivat elää itsenäisesti ja osallistua yhteiskuntaan. Esteetön yhteiskunta myös edistää ihan jokaisen ihmisen yhdenvertaisuutta. Suomesta kuitenkin puuttuu rakennetun ympäristön osalta sääntely, joka velvoittaa edistämään jo käytössä olevien julkisten tilojen esteettömyyttä. Miten päättäjät voisivat ensi vaalikaudella edistää sitä, että esteettömyys yhteiskunnassa paranee? Amanda Pasanen, ole hyvä. Joo, sehän pitäisi olla niin kuin se oletus, että kaikki tilat on esteettömiä ja että se on niin kuin se sellainen perusoikeus, mikä kaikille turvataan, että on mahdollisuus päästä liikkua esteettömästi kaupunkitilassa, mutta näinhän ei tällä hetkellä ole. Ja kyllä se olisi tärkeää, että siihen niin kuin velvoitettaisiin yksinkertaisesti myös niin kuin lainsäädännön tasolla tiukemmin, että sitten tulisi sanktioita vaikka siitä, jos sitä esteettömyyttä ei pysty turvaamaan. Mä oon itse aikoinaan tehnyt töitä henkilökohtaisena avustajana liikuntarajoitteisten ihmisten kanssa. Ja se on ihan jäätävää se stressin määrä, mitä joutuu koko ajan kokemaan siitä, että pitää aina tuplat sekata kaikki tilat, että pääseekö sinne paikalle, pystyykö liikkumaan. Ja nyt no, Helsingissä itse on täällä kaupunginvaltuutettuna, niin tänäkin talvena on paljon ollut puhetta siitä talvihoidosta esimerkiksi. Et meillä on niinku paljon vielä tekemistä siinä, että eihän nämä niinku lumisilla keleillä, mitä on ollut, niin autoilta aurataan lumet pois, mutta sitten jos sä liikut pyörätuoli, niin ei niinku mitään mahdollisuuttakaan liikkua tuolla lumisohjossa. Et vielä on ehkä sellaisia niinku yhteiskunnan prioriteettejakin tavallaan katsottava uusiksi, että miten me mahdollistetaan se, että kaikki pääsee liikkumaan vaikka meidän kaupunkitiloissa. Kiitos. Sitten oli Anita Helman ja Selke Eva Biaudet. Joo, kiitos. Meillä oli siis itse asiassa SDP:ssä ihan taisi olla vaalitavoitteissa tämä, että meillä olisi vammais- ja yhdenvertaisuusvaikutusten arviointi. Ja tavallaan siinä sitten esteettömyys ja saavutettavuus olisi myös otettava huomioon sitä kautta kaikessa päätöksenteossa. Ja komppaan tässä Amandaa siinä, että se pitäisi olla niin kuin velvoittavaa. Ja tässä niin kuin monessa muussakin asiassa niin pitää olla riittävät resurssit sen valvontaan, eli sen toteutumisen valvontaan, että se toteutuu oikein, ja jos ei toteudu, niin sitten myös sanktiot, jotta tavallaan se ei jää vain sanahelinäksi. Eli tämä lyhyesti. Sitten Veronika Honkasalo. Joo, tässä tulee pajatsoa tyhjennettyä, mutta mäkin ajattelen niin, että jos ei toimi käytännössä, niin tarvitaan sitten velvoittavaa lainsäädäntöä, ja myös näin, että jos sitä systemaattisesti laiminlyödään, niin ehkä tarvittaisiin sitten lainsäädäntökeinoja siihenkin, että siitä voisi sanktioida. Ja olen ymmärtänyt myös, että tätä asunto-osakeyhtiön lakia pitäisi muuttaa niin, että se huomioisi perusoikeudet paremmin, niin että tätä esteettömyyttä voidaan asunto-osakeyhtiöissä myös edistää. Eli varmasti niin kuin lainsäädännön keinoin sitä tarvitaan, mutta tässäkin on taas sitten niin kuin asennekysymys, että miten sitä sitten niin kuin tosiasiallisesti edistetään, että me tiedetään kaupunginvaltuustosta, että monesti myös nämä esteettömyysasiat koetaan niin kuin hirveän hankalaksi ja nostaa asumisen hintaa ja että siinä myös pitää tehdä tosi paljon töitä sen asenneilmapiirin muuttamiseksi.
Kiitos. Sitten oli Pihla Keto-Huovinen. Kiitos. Tässä oikeastaan tulikin nyt tuossa edellisessä puheenvuorossa se, mitä olin itsekin sanomassa, ehkä nimenomaan näihin taloyhtiöihin liittyen, että siellä pitäisi niin kuin tehdä velvoittavammaksi se, että he joutuvat niitä tiettyjä mukautuksia tekemään, jotta myöskin esteetön liikkuminen siellä on mahdollista, koska tästä on ihan konkreettisia esimerkkejä siitä, että ei saada jotain ramppeja esimerkiksi taloyhtiöihin, mutta sitten rakennetaan jotain paviljonkia kuitenkin sinne. Ja sitten on kysymys kuitenkin siitä, että toinen ihminen ei pysty esteettömästi liikkumaan näissä tiloissa. Niin tässä mielessä niin pidän tätä kannatettavana, että asunto-osakeyhtiölakia muutetaan. Kiitos. Sitten Päivi Mononen. Joo, kiitoksia. Ihan yhden ryhmän vielä nostaisin esille, joka on koko ajan niin kuin kasvava ryhmä meidän yhteiskunnassa, ja jota tämä, niin kuin tämä esteettömyysvaatimus myöskin mitä suurimmassa määrin koskee. Lähtisin ihan miettimään tätä esimerkiksi tätä asunto-osakeyhtiölakia. Ja ne on ikääntyneet, siis sellaiset, jotka asuu vielä omissa kodeissaan, ja esimerkiksi Helsingissä on paljon niin kuin tämmöisiä vanhoja asunto-osakeyhtiöitä, vanhoja taloja, joissa ei ole niin kuin pienimmässäkään määrin huomioon otettu näitä esteettömyysvaatimuksia. Ja sitten Eva. Kiitoksia. Ihan hyviä asioita. Liikuntarajoitteisiahan on tosi paljon eri ikäisiä, mutta on ihan selvää, että kun meidän väestö vanhenee, niin meillä on todella paljon enemmän kuin mitä meillä on ollut ennen. Ja jotta tämä elämä sujuisi, että ei tarvitsisi, että voisi asua ja elää ja olla osallinen samalla tavoin, niin on ihan selvää, että meidän niin kuin julkinen tila pitäisi olla paremmin suunniteltu. Mä mietin, että onko me niin kuin joskus... Tämä voi olla, että mä oon ihan hölmö, että mä en tiedä, mutta tuntuu siltä, että meidän osaaminen tässä designissa ei ehkä ole ihan vielä huipussa. Luulisin, että se olisi sellainen, missä Suomi voisi olla paljon paljon parempi sekä rakentamisessa että kaupunkisuunnittelussa, että katujen ylittämisessä, että busseihin ja ratikkoihin. Jotenkin, että se olisi sellaista niin kuin makeata ja kivaa, koska sehän on yleensä sellainen esteetön hyvin suunniteltu on hyvä kaikille. Ajattelen myös itse, että kyllähän tämä meidän talvi on aivan erityinen haaste, että vaikka olisi miten rakennettu, niin sitten jos siinä on se lumikasa eikä nämä, niin ei voi mitään. Että sekin on sellainen, mitä meillä pitäisi olla aivan omaa osaamista. Jos mä muistan oikein, niin tässä hallituksessa me kuitenkin tehty sitä asunto-osakeyhtiölakia niin, että nyt, koska sellaisia tukia on, jolla voi tehdä näitä mukautuksia rakentaa, niin me, nyt on, se on oikeus vaatia, että ne tehdään asunto-osakeyhtiöön. Ja se tehtiin sen takia, että se tulisi mahdolliseksi, että joku ei voi estää sitä. Ja sitten voi tulla näiden tukien piiriin. Katsotaan, miten sen käy ekaksi ja sitten jatketaan. Hyvä, kiitos. Otetaan seuraavaksi muutama semmoinen nopea kyllä-ei-kysymys. Voitte ottaa taas ne apuvälineet sieltä, eli vihreä pyörylä on kyllä ja punainen kolmio on ei. Ja pääsääntöisesti ei ikään kuin kommentoida vastauksia. Mä saatan välillä poimia kysyä joltakin yksittäiseltä panelistilta sitten perusteluja lyhyesti. Ensimmäinen kysymys, pitäisikö seuraavan hallituskauden aikana luoda rasismin vastainen toimintaohjelma, kyllä vai ei? Ja tämä on selkeä kirkas kyllä-rivi, eli kaikki ovat sen puolella. Tähänkin on hyvä sitten peilata vaalien jälkeen. Seuraava kysymys, pitäisikö seuraavan hallituskauden aikana luoda sateenkaaripoliittinen toimintaohjelma? Ja täysi rivi kyllä-vastauksia. No ihan lyhyt kommentti, Eva Biaudet, ole hyvä. Se voisi olla ylivaalikautinen, niin että se voisi olla pari vaalikautta. Tässä on niin isoja haasteita. Sitten tarvitsisi joka kerta pohtia uudestaan. Hyvä, kiitos. Ovatko puolueenne vaalitilaisuudet esteettömiä? Eli puolueen viralliset vaalitilaisuudet. Eli varmaan tässä haetaan, että on vaikka ikään kuin sellainen periaate, että teillä on joku tietty sapluuna, minkä kautta te ikään kuin vaalitilaisuudet rakentuu.
Amanda siellä nosti kättä, niin sä tällä kierroksella kommentoida. Kaikki vastasi tähänkin kyllä, eikö? Joo. Eli kaikki ei ole RKP:llä. No ei, vaan RKP. Jos olit viime Hakaniemen markkinoilla, niin siellä ei kyllä ollut kovin helppo kulkea. Niin se oli ehkä se muunkin kommentti, että me kaikki ollaan sillä, että kyllä on esteetöntä, mutta sitten, että miten esteettömyys ylipäänsä ymmärretään, ja helposti me ajatellaan vaan, että on vaikka fyysisesti esteetön tila, mutta sitten on myös niin kuin paljon muitakin rajoitteita saattaa olla ihmisillä kuin se vaikka liikuntarajoitteisuus, ja tokihan nämä niin kuin vaatii niitä resursseja, ja sitten jos puhutaan puolueen virallisista tilaisuuksista, niin kyllä mä sanon, että niin kuin meidän emopuolueen isot viralliset tilaisuudet on, mutta sitten heti kun mennään vaikka paikallistasolle, tiedän vaikka, muistan kun olin silloin Vihreän nuorten puheenjohtajana, niin vaikka meidän Turun paikallisjärjestön oli tosi vaikeaa järjestää niin kuin tapahtumia vaikka Turussa, koska sieltä ei löydy niin paljon esteettömiä tiloja, jos ei vaikka ole rahaa vuokrata kallista tilaa, niin sitten ei voi järjestää esteetöntä tapahtumaa, että se ei ole aina niin helppoa myöskään. Mutta ilmeisesti kuitenkin jossain määrin tämä on joka puolueessa tietynlainen periaate ja näkökulma, kun tilaisuuksia suunnitellaan. Sitten vielä yksi kysymys, onko puolueenne varmistanut, että ehdokkaillanne ei ole rasistista tai ihmisarvoa halventavaa vaalimateriaalia? Eli täällä on nyt kaikki vastasi jälleen. Kyllä, otetaan siitä SDP:ltä lyhyt kommentti. Eli siis periaatteessa puolueella ei sinänsä ole niin kuin mahdollisuutta joka ikistä mainosta käydä läpi, mutta meillä jokainen ehdokas allekirjoittaa sitoumuksen, jossa niin kuin, sitoutuu siihen, että ei ole rasistinen eikä syrjivä missään toiminnassaan. Hyvä, kiitos. Sitten mennään seuraavaan aihealueeseen. Puhutaan vähemmistöihin kuuluvista nuorista ja lapsista. Nuoret voivat Suomessa pääosin hyvin, mutta heidän hyvinvoinnilleen on myös useita haasteita yhteiskunnassamme. Esimerkiksi vähemmistöön kuuluminen lisää nuorten riskiä joutua syrjityksi. Lasten ja nuorten kokemat mielenterveyden haasteet ovat yleistyneet vuoden 2019 jälkeen. Myös nuorten tulevaisuususko säröilee. Saamelaislapset ovat elämäänsä pääosin tyytyväisiä, mutta lapsiasiavaltuutetun selvityksestä käy ilmi lasten huoli muiden suhtautumisesta omaa kieltä, kulttuuria ja saamelaisten oikeuksia kohtaan. Myös romanilapset voivat Suomessa varsin hyvin. He ovat ylpeitä taustastaan. Romanilasten hyvinvointia kuitenkin heikentää lasten kohtaama syrjintä. Kouluterveyskyselyn tulokset osoittavat, että seksuaali- ja sukupuolivähemmistöihin kuuluvista nuorista hälyttävän suuri osa on kokenut syrjintää ja fyysistä uhkaa. Vammaisten nuorten osallisuutta ja harrastamista hankaloittavat usein riittämätön henkilökohtainen apu ja taksipalveluiden puute. Mitkä ovat teidän ratkaisunne nuorten ja erityisesti vähemmistöihin kuuluvien nuorten aseman ja hyvinvoinnin parantamiseksi? Tämä on laaja alue, laaja kysymys. Me voidaan tässä varmaan jakaa, ei käy niin, että pajatso ikään kuin tyhjenee, vaan voidaan vähän jakaa. Veronika Honkasalo aloittaa, ole hyvä. Joo, kiitos. Tosi tärkeä teema, mutta valtava kysymys. Mä otan nyt yhden slotin tästä, eli lasten ja nuorten vapaa-ajan, josta harvoin puhutaan. Me ajatellaan jotenkin, että vapaa-aika on sellaista lasten ja nuorten autenttista aikaa, joiden aikuisten ei tulekaan puuttua. Mutta kun esimerkiksi aikaisemmassa työpaikassa niin nuorisotutkimusseurassa tutkittiin nuorten vapaa-aikaa, niin havaittiin, että niin kun, tytöt kokee väkivaltaa, kaltoinkohtelua ehkä helpommin kotioloissa ja kotipiirissä, taas pojat niissä harrastuksissa ja vapaa-ajalla. Ja meillä on yllättävän vähän niin kun vapaa-ajan harrastuksissa myös semmoista niin kun tietosta tavallaan puuttumiskulttuuria syrjintään ja rasismiin ja häiritsevään käytökseen. Et meillä ehkä vielä on niin kun retorisella tasolla tietenkin kaikki vastustaa rasismia, mutta se, että olisi ne ihan oikeat tavat puuttua. Ja se, mikä tutkimuksissa on havaittu, että lasten ja nuorten arjessa se ulossulkeminen saattaa olla sellaista, jota aikuiset ei edes huomaa, ja se lähtee niin kun tavallaan siitä pedagogisesta osaamisesta, että niillä fudisvalmentajilla pitää olla kyky sekoittaa ryhmiä, ja sitten se ehkä oman lapsen kohdalla, mikä oli yllättävää, että ne lapset ei välttämättä edes tiedä toistensa nimiä,
Että ihan sellaisia perustaitoja sinne vapaa-ajalle, mutta mä muistan, oli hätkähdyttävää, kun yksi nuorisotutkija sanoi, että se määrä, mitä lapset ja nuoret kokee vapaa-ajan harrastuksissa syrjintää ja rasismia, niin helposti voisi ajatella, että ehkä joidenkin kohdalla on parempi, että ei harrasta ollenkaan. Eli siellä on kyllä todella paljon työtä tehtävänä tulevaisuudessa. Kiitos. Sitten oli Anita Helman, SDP. Ole hyvä. Kiitos. No tietysti tässä, kun puhutaan lapsista ja nuorista, niin koululla on iso rooli. Ja meillä esimerkiksi SDP:ssä nyt nähdään, että siellä pitäisi kuitenkin panostaa sinne kouluihin niin, että esimerkiksi opetusryhmien koot olisi järkeviä, jolloin pystytään näkemään nämä tilanteet paremmin. Enemmän sellaista yksilöllistä ohjaamista, samaten paljon vähemmän byrokratiaa. Tämä esimerkiksi varmaan erityisesti maahanmuuttajataustaisilla lapsilla, joiden vanhempien voi olla vähän vaikeaa ehkä hallita niitä byrokratian koukeroita. Kouluissa enemmän erityisopettajia, psykologia, kuraattoreja, näitä tukitoimia myöskin, jotta tarvittaessa tilanteisiin pystytään puuttumaan heti, eikä vasta sitten, kun löytyy seuraava vapaa-aika. Nämä ehkä ensisijaisesti sitten mietin niin kuin laajemmin, niin meillähän on Suomessa nyt lapsistrategia. Meillä on käytössä lapsivaikutusten arviointi. Nyt tunnustan, että lapsiperheasiat ei ole mulle se tutuin asia, mutta näkisin, että nämä pitäisi niin kuin tavallaan poikkileikkaavasti sitten katsoa myös niiden yhdenvertaisuuskysymysten kanssa. Että se on hyvä, että meillä on se lapsivaikutusten arviointi nyt käytössä ja se pitäisi ottaa tosi laajasti käyttöön kaikilla hallinnon tasoilla ja siihen sitten lisätä myös nämä vaikutusten arvioinnit, mitkä liittyvät sitten yhdenvertaisuuskysymyksiin. Kiitos. Sitten oli seuraavana Päivi Mononen Mikkilä keskustalle. Joo, kiitoksia. Tämä on tosiaan ihan valtava tämmöinen valtameren kokoinen kysymys, mutta mä otan ihan yhden asian, mitä mä olen itse paljon miettinyt ja on keskustellut mun vaalipäällikköni on opettaja. Ja hän on hyvin lämpimästi niin kuin puhunut siitä, että vanhempien ja koulujen yhteistyötä pitäisi niin kuin lisätä ja tiivistää. Että hän on hyvin tämmöisessä niin kuin isossa koulussa Itä-Helsingissä opettajana ja he on siellä ihan niin kuin pilottimaisesti kokeilleet sitä ja sitten myöskin niin, että mahdollisesti sillä ylisukupolvisesti, että myöskin sit isovanhempia tulisi mukaan keskustelemaan ja ratkomaan näitä kysymyksiä. Ja tämä olisi niin kuin semmoinen ratkaisu, joka tietenkin se lähtee näiden niin kuin koulujen ja vanhempien ja kaikkien asianosaisten niin kuin käytettävissä olevasta ajasta ja tahtotilasta ja tämmöisestä. Mutta mun mielestä niin kuin hyvin paljon voitaisiin tehdä siis sellaisia vaikuttavia muutoksia lisäämättä esimerkiksi hallintoa ja byrokratiaa. Mutta yksi mikä varmasti on niinku selvää, että esimerkiksi niinku koulukuraattoreita, terapeutteja, psykologeja varmasti niinku tarvitaan lisää. Kiitos. Sitten oli Amanda Pasanen. Joo, täällä on tullut paljon hyviä nostoja. Mä ehkä nostan tähän vielä, mainitsit ne jotkut harrastusmatkat, ehkä tuossa sun Jani mainitsi tuossa alussa, niin se myös, että me niinku resurssoidaan esimerkiksi vammaispalveluita riittävästi, että myös vammaisilla nuorilla on mahdollisuus tehdä asioita itsenäisesti, että se on ihan äärettömän tärkeää. Ja se on myös ihmisoikeus, se vapaus, mitä myös vammaisille ihmisille kuuluu. Sitten mä en ole ihan varma, vastaako tämä suoraan tuohon kysymykseen, mutta ehkä silleen laajemmassa näkökulmassa niin on tosi huolestunut lasten ja nuorten segregaatiosta kaupungeissa ja siitä, että ymmärretäänkö me, niin kuin, millainen ongelma meillä myös piilee, vaikka täällä Helsingissä, mutta saattaa olla myös muissakin kaupungeissa siinä, että jos meillä huono-osaisuus kasautuu tietyille alueille, tiettyihin kouluihin. Että se on ehkä asia, mitä mun mielestä valtion tasolta ei ole myöskään välttämättä haluttu aina nähdä, että esimerkiksi kolmas osa kaikista vieraskielistä lapsista asuu pääkaupunkiseudulla, mutta silti ei olla ehkä valmiita resurssoimaan vaikka kouluja riittävästi tällä alueella, jotta ne kaikki lapset sais sen tarvitsemansa tuen, mistä tässä myös hyvin monet nosti esille. Kiitos. Sitten oli Eva Biaudet ja sitten Piila. Kiitos. Mä ajattelen, että koulu on ihan keskeinen paikka. Siellä kaikki lapset
jollain tavalla ovat osallisia ja koulun kyky aktiivisesti taistella esimerkiksi rasismia vastaan ja syrjintää vastaan, niin pitäisi parantaa. Et mehän monesti ajatellaan, että kun ei mitään kuulu, niin ei tarvitse tehdä tai vasta sitten, kun tulee joku ongelma. Mutta silti me tiedetään esimerkiksi, että opinto-ohjaaminen ja miten maahanmuuttajataustaiset tytöt ja pojat hakeutuu tai romanitaustaiset nuoret, miten heitä ohjataan esimerkiksi eteenpäin koulutukseen, on todella stereotyyppisiä eikä liity heidän niin kuin osaamiseen. Me tiedetään myöskin sukupuolen perusteella, että se on todella stereotyyppistä eikä liity heidän osaamiseen tai vahvuuksiin. Ja mä ajattelisin, että tässä pitäisi niin kuin aktiivisesti nostaa osaamista koulussa kaikkien aikuisten, jotka siellä on. Ei vaan ne, jotka tavallaan on siellä sitten, kun tulee ongelmia, vaan ihan normaalisti, että lapset ja nuoret näkisivät, että se ennakkoluuloinen tai syrjivä tapa, että heitä ei kohdella niin kuin sen mukaisesti, vaan että he oikeasti ovat yhdenvertaisia. Mä olen todella huolissani siitä, että esimerkiksi romanilapsissa näkyy tosi vahvasti se tausta ja perheen tausta myös heidän omassa koulumenestyksessään. Luulisin, että me olisimme jo kauan aikaa sitten jotenkin löytäneet enemmän tukea juuri niille lapsille, joissa on vaikeaa taustaa, ja se näkyy erityisesti. Ajattelen myös, että kiusaamisessa, josta Pihla aikaisemmin puhui, niin ihan selkeästi muistan, kun yhdenvertaisuusvaltuutettu teki sellaisen yhdessä lapsiasiavaltuutetun kanssa sellaisen selvityksen jos kiusaamisesta, ja siellä niin kun lihavuus on ihan selkeä sellainen iso syy, mihin lapset sanoo, että kiusataan, mutta sekin liittyy aina enemmän lapsi, jolla on etnistä taustaa. Et se yhdistelmä oli niin kuin erityisen vaikea. Joten rasismin vastainen työ mun mielestä olisi tosi tärkeä. Kiitos. Sitten vielä Pihla. Kiitos. Mä voin jatkaa vähän tuosta vielä kiusaamisesta, mihin Eevakin tuossa viettäisi nyt. Niin mun mielestä olisi todella tärkeää, että meidän kouluissa olisi yhdenmukaiset toimintatavat, että miten näihin tilanteisiin puututaan, koska se näkyy nyt ihan selvästi kouluissa, että hyvin eri lailla suhtaudutaan. Että välillä todetaan vaan, että no pojat on poikia. Ja tämä ei ollenkaan se asia näin, vaan siellä kouluissakin pitäisi puhua niistä asioista niiden oikealla nimillä, että kiusaaminen on aika vähättelevä. Sanoisin, että siellä puhutaan rikoksista niin kuin rikoksina, kun niitä tapahtuu. Että aikuisten elämässä, jos joku lyö toista tai haukkuu toista tai nimittelee, niin ei me puhuta kiusaamisesta, vaan kyllä me silloin puhutaan rikoksista. Niin minkä takia ne koulussa olisi jollain tavalla erilaisia. Ja toinen, mitä itse mietin, niin kun puhutaan esimerkiksi nyt sit vammaisten harrastusmahdollisuuksista, niin kyllähän ne on hyvin rajatut meidän yhteiskunnassa. Ja tähän meidän pitäisi turvata, että jokaisella lapselle ja nuorella on se harrastus. Ja sitä kautta me tarvitaan sinne myöskin apuvälineitä silloin, että voidaan harrastaa. Koska se harrastus tuo lasten ja nuorten elämään niin paljon myöskin iloa. Hyvä, kiitos. Sitten meillä on toiseksi viimeinen kysymys. Puhutaan vielä vammaisten henkilöiden oikeuksista, ja tämä on ehkä tämmöinen niin kuin kysymyksellä rohkaisemme teitä isostikin visioimaan tulevaisuutta. Vammaisten henkilöiden oikeudet eivät nykyisellään toteudu, ja vammaisten henkilöiden asemaa ja yhdenvertaisuutta täytyy edistää. Vammaisuus on yksi yleisimmistä syrjintäperusteista, jonka vuoksi yhdenvertaisuusvaltuutettuun otetaan yhteyttä. Olemme viime vuosina nähneet suuria ihmisoikeusliikkeitä, kuten maailmanlaajuiseksi kasvaneen Black Lives Matter-liikkeen. Voisiko vammaisten ihmisten ihmisoikeuksia edistävä aalto olla seuraava suuri ihmisoikeusliike? Haluaisin siis kuulla teidän ehdokkaiden visiointia tästä. Miten vammaisten henkilöiden oikeuksia täytyy edistää ja millainen kansalaisliike visiossasi syntyy? Amanda, ole hyvä. Joo, aika haastava kysymys, mutta tässähän on tosi tärkeää muistaa, että vammaisia henkilöitä, tai se on todella, todella heterogeeninen ryhmä, ja se ehkä mikä tässä keskustelussa vaikka tästä uudesta vammaispalvelulaista on näkynyt, niin on se, että on ehkä aika vaikeaa tällä hetkellä, tai niin kuin yhden lain puitteissa turvata kaikille erilaisista taustoista ja erilaisista lähtökohdista tuleville vammaisille ihmiselle ne oikeudet nyt niin kuin tälläkään hetkellä tässä yhteiskunnassa. Mutta totta kai se niin kuin unelmien yhteiskunta tai se, mihin suuntaan meidän pitäisi mennä, on se, että jokaisella on vapaus
nimenomaan toteuttaa omaa elämäänsä, elää vapaana, toteuttaa itseään ja olla itsenäinen. Ja tämähän ei tällä hetkellä toteudu ja tämä vaatii todella paljon resursseja meiltä ja niitä on niin kuin pitää priorisoida. Kyllä, kiitos. Ennen kuin annan seuraavan puheenvuoron vielä taustotan, että ehkä tässä kysymyksessä myös juuri haetaan sitä tiettyä ikään kuin kriittistä massaa, joka aika monessa kohtaa on kuitenkin sit ollut se semmoinen, että joku isompi nykäys ikään kuin menee eteenpäin. Veronika Honkasalo, ole hyvä. Joo, siis ehdottomasti tarvittaisiin niinku suurempaa liikehdintää. Mä ajattelen, että voisiko tässä olla sitten myös tämmöiset niinku kansainväliset niinku inspiraatiot, hyvä keino lisätä sitä tietoisuutta, että monien tämmöisten kansalaisyhteiskunnan niinku liikkeiden, suurten liikkeiden taustalla on myös ollut se kansainvälinen voima. Mutta kyllähän se edellyttää myös sitä, että me päätöksentekijöinä ollaan aktiivisia myös näissä niin vammaiskysymyksissä. Itse olen mukana eduskunnassa tässä ryhmässä ja sitten meillä on Helsingin kaupunginvaltuustossa on vammaisneuvosto ja se on erittäin tärkeää, mutta se ei riitä, vaan meidän pitää myös kuulla vammaisneuvostossa. Et aika paljon se edellyttää myös semmoista valppautta meiltä päätöksentekijöiltä, että joskus voi olla, että ihan ilmiselvissä esteettömyyteen liittyvissä asioissa niin me ei välttämättä pyydetä sitä lausuntoa vammaisneuvostolta. Eli pitäisi ehdottomasti olla aktiivisempi myös sen kuulemisen suhteen. Ja itse mulle niin kuin vammaisasiat tuli todella tutuksi sen kautta, kun Helsinki oli muuttamassa näitä niin kuin omaishoidon kriteereitä koskien niitä vanhempia, jotka hoitaa vammaista lastaan ja niin kuin koko sen maailmaa ja se niin kuin toimeentulon tiukkuus myös niin kuin paljastui todella karulla tavalla. Ja se oli eräänlainen niin kuin taistelu, että ne saatiin sitten niin kuin palautettua, mutta et se ei ole pelkästään sitä, että se arkielämä on vaikeaa, vaan että sitten sen toimeentulon eteen joutuu myös monesti kamppailemaan, ja nämä kysymykset on tosi tärkeitä ottaa huomioon. Hyvä, kiitos. Sitten oli seuraavaksi Anita Helman. Pyydän, että ihan vähän tiivistätte vielä vastauksia, niin heitä ottaa viimeinenkin kysymys. Joo, kiitos. Tästä oli hyviä puheenvuoroja. Mä ehkä lähtisin ihan jo tällaisesta asiasta, että meidän pitäisi pyrkiä, jos me halutaan isot massat liikkeelle, ensinnäkin tuoda esille se vammaisten ihmisten kirjo. Ja mä en ole itse tämän asian iso asiantuntija. Meillä on puolueessa Artsu, joka täälläkin on yleisössä, joka on paljon itsellenikin opettanut näistä asioista. Ja hän tekee pitkäjänteistä työtä, niin mä toivoisin, että nämä ihmiset löytäisivät toisensa ensinnäkin, jotka tekee sitä työtä tuolla kentällä. Ja sitten sitä kautta jotenkin pystyttäisiin tekemään sitä näkyväksi. Tunnen ihmisiä, joilla on vaikkapa saattaa olla kuulovamma. Ja osa heistä ei mielestään ole vammaisia, eivätkä halua kuulla olevansa vammaisia, mutta sitten osa on sellaisia, että he kertovat, että no, mä oon vammainen, että mulla on tämä kuulovamma, joka ei näy. Meidän pitäisi pystyä purkamaan se vammaisuuden stigma, jotta me saataisiin se vammaisuus kokonaisuutena niin kuin isoksi näkyväksi asiaksi. Ja sitä kautta me ehkä saataisiin joku iso hyökyaalto aikaiseksi. Mä lähdin nyt visioimaan näin. Juuri näin, hyvä, kiitos. Sitten oli Päivi Mononen Mikkilä-keskusta. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Eli se tässä on jo monen sulla sanottu, että vammaisia ei pidä niin kuin kohdella, niin kuin ei mitään muitakaan ryhmiä, niin pistää niin kuin yhteen laatikkoon ja lokeroon. Että tämä suomalainen keskustelu on sitä, että puhutaan vammaisista ikään kuin se olisi täysin tämmöinen niin kuin homogeeninen ryhmä. Ja sehän on niin kuin tosi suuri virhe. Ja nyt, koska tämä vammaispalvelulaki on tullut, niin on hirveän tärkeää sitten olla tosi valppaana sen käytännön toteutumisen kanssa, että millä tavalla vammaisten ihmisten yksilölliset tarpeet, toiveet, sen Maslowin tarvehierarkian niin kuin yläpuolella, sen alatason yläpuolella lähtee sit oikeasti toteutumaan. Ja sen verran vielä sanon, että keskustalla on Suomessa ainoa kehitysvammainen ehdokas. Ja hän on muun muassa törmännyt sellaiseen ongelmaan kuin se, että digitaalinen yhdenvertaisuus ei meillä toteudu. Hän ei pääse täyttämään vaalikoneita, koska hänellä ei ole pankkitunnuksia. Oliko sitten Pihla, ole hyvä. Kiitoksia. Mä pidän erityisen tärkeänä nimenomaan tämän stigman poistamista, mikä nousi tässä esille. Ja
Mun mielestä nyt Kehitysvammaliitolla on tuossa Postitalolla semmoinen valokuvanäyttely Rajala Shopissa, mikä on Onnellinen elämä, mikä kertoo kehitysvammaisten ihmisten parisuhteista, siitä, miten onnellisia he on yhdessä näissä. Ja niin kuin, mun mielestä se osoittaa hyvin sen, että se erilaisuus on rikkaus ja se meidän tulisi tässä yhteiskunnassa niin kuin nähdä ja nostaa voimakkaasti esille. Ja sitä kautta me saadaan siitä isompi liike myöskin aikaiseksi. Ja onhan tämä itsenäinen elämä ja parisuhde ihan jokaisen oikeus. Kiitos. Ja sitten vielä Eva Biaudet. Kiitoksia. Ajattelen, että meidän pitäisi ehkä, meidän suomalainen kulttuuri pitäisi olla paljon enemmän tällä niin kuin palveluissakin niin kuin, että asiakasystävällinen ja kiinnostunut siitä, että miten voi olla niin kuin moninaisia palveluita erilaisille ihmisille. Eikä välttämättä niin kuin ajatella, että on vammaisten palvelut ja sitten on muita palveluita, vaan jollain tavalla, miten pystyisi, niin kuin, miten pystyisi olemaan joustava ja rakentaa niin, että se olisi oikeasti niin kuin saavutettavissa ja helppo jokaiselle. Ja ajattelen vähän kansalaisjärjestötoiminnastakin, niin oli aika mielenkiintoista, ihan vain jokunen vuosi sitten niin naisjärjestöjen keskusliittoon tuli sellainen järjestö kuin Rusetti, joka oli vammaisten naisten tällainen järjestö, ja he itsekin kertoivat, että he pitkään ajattelivat, että heidän pitää aina olla vain invalidiliitossa. Kunnes se huomioi, että kyllä saa ajaa tasa-arvokysymyksiä, vaikka on vammainen. Että tämä niin kuin moninaisuus myös on tosi tärkeä ymmärtää, että on hyvin paljon eri mielenkiintoisia. Toinen sellainen huikea kokemus mun mielestä oli ruotsalaisessa Svenska Teatterissa, kun tämä FDUV, siis kehitysvammaiset, jotka näytteli yhdessä Svenska Teatterin vakinäyttelijän kanssa. Ja se oli oikeasti... Minäkin huomasin, että multa niin kuin tällaiset niin kuin ennakkoluulut, mä luulen, että se olisi ollut jotenkin tällainen... Niin kuin että siellä huonompi näytelmä jollain tavalla, mutta ei se ollut, se oli aivan huikea taidekokemus, että kyllä tämä niin osallisuus on ihan keskeistä, ja se lähtee tietenkin sieltä ihan koulumaailmasta ja varhaiskasvatuksesta. Hyvä, kiitos. Sitten on viimeisen kysymyksen aika, joka tavallaan, tai oli tämmöinen ennakkotehtävä, eli annoimme panelisteille etukäteen tehtävän kirjoittaa lyhyt ehdotus hallitusohjelmakirjaukseksi, ja kirjaus jollain tavalla vastaisi kysymykseen, miten erityisesti etnisten vähemmistöjen ja vammaisten ihmisten osallisuutta parannetaan Suomessa tulevien 4 vuoden aikana. Ja käydään nyt semmoinen tiivis kierros, että jokainen ehdokas voi sen oman kirjauksensa meille lausua, sanotaanko näin. Kuka haluaa aloittaa? Eeva, ole hyvä. Koska mä oikeasti tein tämän läksyn. Mä mietin tosi pitkään, että tässä niin kuin saada kaikki mukaan, vaan joku tietty asia. Mä ehkä vähän kohdistin sen takia, että mä ajattelin, että hallitusohjelman pitää olla tiettyjä konkreettisia. Hyvä. No, mutta tyypillistä tällaista kommervenkikieltä. Valtioneuvosto toteuttaa kansliapäälliköiden johdolla toimenpiteet, joilla edistetään yhdenvertaisuutta sekä erityisesti etnisten vähemmistöjen ja vammaisten osallisuutta julkisessa hallinnossa. Arvioidaan rekrytoinnin rakenteita syrjivien esteiden purkamiseksi jokaisella hallinnon alalla. Tehdään yhdenvertaisuusevaluointi ja arvioidaan toimenpiteen tuloksia loppukaudella. Hyvä, kiitos. Ehkä näille voi antaa pienet aplodit, jos yhtään siltä tuntuu, että on kirjaamisen arvoisia elementtejä. Ole hyvä. Eli Anita voi vaikka siitä jatkaa suoraan. Joo, mulle ei ole ihan noin tyylikäs, koska en ole vielä päässyt hallitusohjelman neuvotteluihin tai muuta. Mä lähdin ajattelemaan tätä siinä, että se on pari konkreettista asiaa, mutta sitten tämä tavallaan osallisuuden parantaminen, se on laajemmassa mittakaavassa niin kuin tavallaan koko demokratian lisäämistä ja näin. Niin tämä kuuluu näin. Vammais- ja yhdenvertaisuusvaikutusten arviointi on otettava osaksi kaikkea päätöksentekoa jokaisella hallinnon tasolla. Suomeen perustetaan vammaisasiavaltuutetun toimi ja muodostetaan kansallinen vammaisstrategia. Etnisten vähemmistöjen tulee saada riittävä kielikoulutus, maahantulijoiden tulee saada tarpeellinen info myös omalla kielellään. Suomeen laaditaan demokratiaohjelma, joka sisältää toimia demokratian ja osallisuuden vahvistamiseksi. Kansalaisvaikuttamisen mahdollisuuksia on lisättävä kaikissa ryhmissä ja kansalaisyhteiskunnan toimivuus ja toimintaedellytykset on turvattava. Viharikoksen tunnistamista ja niihin puuttumista tulee helpottaa ja etnisen profiloinnin kielto saatetaan voimaan. Syrjinnän raportointia tulee helpottaa ja yhdenvertaisuusvaltuutetulle tulee antaa valtuudet ja oikeus tutkia tai ottaa kantaa myös yksittäisiin syrjintätapauksiin. Kiitos. Veronika, ole hyvä. Joo, ei ole mitään yhtä
Täällä on valtava litania, mutta vähän jos pientä valintaa, että kaikki ehtii. No ensimmäinen on, että yhdenvertaisuuden ja osallisuuden edistäminen sekä rasismiin, syrjintään ja ennakkoluuluihin puuttuminen on huomioitava läpileikkaavana tavoitteena kaikissa hallituksen toimissa ja poikkihallinnollisesti. Sitten julkisella sektorilla otetaan käyttöön anonyymi rekrytointi, työnhaun anonymiteettiä yksityisellä puolella tuetaan, vahvistetaan yhdenvertaisuusvaltuutetun resursseja syrjintätapausten käsittelyn turvaamiseksi ja tehostamiseksi. Sitten oli tämä kotoutumiskoulutus siirretään OKM-alaisuuteen. Ja sitten viimeisenä nyt tuli mieleen, että koko ulkomaalaislainsäädäntö voisi mun mielestä niin kuin uudistaa ihmisoikeusperustaisesti. Kokonaisvaltaisesti. Kyllä. Hyvä, kiitos. Sitten Pihla, ole hyvä. Kiitos. Mä ehkä vähän keskityin tässä tiettyyn asiaan johtuen ehkä siitä, että mä oon ollut aika huolissani tämän koronan jälkeen varsinkin meidän lasten ja nuorten oppimistuloksista. Ja ne on merkitystä myöskin meidän kansantaloudelle hyvin vahvasti, joten mun tämä hallitusohjelmakirjaus oli, että turvataan vammaisten lasten koulupolku. Eli kehitysvammaisille lapsille tulee turvata pidennetty esiopetus ja peruskouluihin tulee varata rahaa ja resursseja erityistä tukea tarvitsevien oppilaiden opetuksen tukemiseen. Peruskoulun jälkeen tulee tarjota kehitysvammaisille oppilaille tarpeeksi opetuspaikkoja, jotta jokaisella nuorella on oikeus kokeilla myöskin jatko-opintoja. Ja opettajien osaamista vahvistetaan koko koulupolun aikana aina varhaiskasvatuksesta korkea-asteelle, jotta kehitysvammaisten lasten erityistarpeet tulee tunnistetuiksi ja huolehditaan siitä, että oppimateriaalit ovat saavutettavassa muodossa ja selkokielellä. Kiitos. Ja sitten Päivi. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Vähän byrokraattista kieltä, mutta antakaa anteeksi. Uuden vammaispalvelulain käytännön toteutumista on seurattava valppaasti. On erityisen tärkeää, että ryhmää yhtenäisenä massana kohtelemisen sijasta päästään yksilöllisten tarpeiden ja osaamisen huomioon ottamiseen, osallisuuteen ja voimaannuttamiseen. Anonyymi rekrytointi on ulotettava pilottina koko Suomeen ja tehtävä näkyväksi mahdollisuudeksi vähentää syrjintää työmarkkinoilla. Digitaalisen yhdenvertaisuuden toteutuminen yhteiskunnan eri osa-alueilla on ottanut takapakkia. Asian hoitamiseen on suunnattava lisäresursseja. Kiitos. Ja sitten vielä viimeisenä Amanda, ole hyvä. Jes, no täältä tulee. Anna palaa. Etnisten, vähemmistöjen ja vammaisten ihmisten osallisuutta parannetaan suunnitelmallisesti toimenpideohjelmilla, joita laaditaan tutkittuun tietoon perustuen ja osallistavasti. Nämä osallisuusohjelmat sisältävät konkreettisia toimenpiteitä, joiden toimeenpanoon varataan riittävät resurssit ja joita seurataan systemaattisesti. Toimeenpanoa tuetaan myös eri toimijoille räätälöidyillä koulutuskokonaisuuksilla ja ohjeistuksella. Hyvä. Kiitos paljon. Se oli viimeinen kysymys. Paneeli on tulossa päätökseen. Jos tätä nyt jotenkin yrittää summata, niin varmaan aika selvää tässä oli se, että syrjimättömyyteen, yhdenvertaisuuteen ja jokaisen ihmisen oikeuksien toteutumiseen tarvitaan meitä kaikkia. Se on pitkäjänteistä työtä, jota on tehty kauan ennen meitä. Se toteutuu tässä hetkessä ja toivottavasti pitkälle tulevaisuuteen. Täällä haastettiin myös hallitus- ja oppositiorajoja siinä, että ehkä nämä on usein myös kysymyksiä, jossa päättäjien pitää löytää uudenlaisia jakolinjoja tullakseen yhteen ja näyttääkseen voimansa. Sitten tässä puhuttiin myös siitä tietystä painoarvosta, että on helppo ehkä saavuttaa se semmoinen tietty yleinen hyväksyntä näille kysymyksille, mutta sitten ratkaisevaa on se, milloin ja minkälaisia paukkuja me yksilöinä ja puolueina käytetään, kun me niihin eri pöytiin ikään kuin astutaan ja istutaan ja pyritään näihin kysymyksiin vaikuttamaan. Yllättävän paljon täällä nousi esiin myös eduskunnan keskusteluilmapiiri ja sen vaikutus näihin kysymyksiin, eduskunnan niin kuin yhteiskunnan yleiseen ilmapiiriin ja miten se peilautuu kansalle ikään kuin myös lukuohjeeksi siitä, että miten me kohdataan toisemme tai miten asioista keskustellaan. Kiitos yleisölle. Ihanaa, että teitä oli näin paljon täällä. Keskustelu on elossa vasta silloin, kun sillä on myöskin yleisö. Kiitos kaikille panelisteille, ehdokkaille. Mä tiedän, että te olette kaikki pyrkimässä rooliin, jossa on paljon valtaa ja siinä on paljon vastuuta ja teitä haastetaan. Mutta haluan kuitenkin tähän lopuksi toivottaa teille kaikille mielettömän paljon voimia ja valoa tähän kevääseen. Kiitos siitä, että olette ehdokkaina, koska jos jotain itsekin oppi niiden 8 vuoden aikana on se, että
ei ole jotakin tuolla, joka nämä asiat hoitaa, vaan se vaatii myös aina niitä ihmisiä, jotka pistää itsensä, oman arvomaailmansa ja näkemyksensä likoon ja käy meidän puolesta niitä erilaisia taisteluja. Niin kiitos siitä, se on valtavan arvokasta ja se on niin kuin demokratian ydintä. Ja kiitos yhdenvertaisuusvaltuutetulle ja koko toimistolle tämän tilaisuuden järjestämisestä, että saatiin käydä tätä arvokasta keskustelua. Ja hyvää vaalikevättä kaikille. Kiitos.